Hyvää aamupäivää kaikille ja tervetuloa AY-keskusteluun tiedonantajafestivaaliin. Vähän hitaasti porukoita siirtyy näin sunnuntai-aamuna keskusteluun, mutta eiköhän me pärjätä ja mukaan pääsee missä kohtaa vaan. Hauskaa, että olette tänne mukaan liittyneet ja tässä AY-keskustelussahan yksi tärkeimmistä keskustelun aiheista tietenkin on se, että missä mennään tällä hetkellä ammattiyhdistysliikkeessä. Ja me ollaan tässä pitkin vuosia ja pitkin kevättä ja kesää ja syksyä kuultu erilaisia terveisiä liittyen työelämän tilanteeseen ja minkälaiset vaikutukset hallituspolitiikalla on ollut AY-liikkeen toimintaan, on turvauduttu lakkoaseeseen ja on mielenosoituksia järjestetty, erilaisia toimia hallituksen työelämäheikennyksiä vastaan. Ja näistä olisi tarkoitus keskustella myöskin tänään, että mikä on tässä panelistien ja tietenkin yleisön arvio AY-liikkeen toiminnasta ja siitä, että mitä seuraavaksi pitäisi tehdä. Nyt kun siltä on näyttänyt, että työelämäheikennys niin kuin toisen jälkeen on valitettavasti läpi mennyt, kuten myöskin nuo sosiaaliturvaleikkaukset, niin mikä olisi AY-liikkeen tämmöinen toimintastrategia? Tietenkin ihan mukava kuulla niin kuin terveisiä, että millaista keskustelua liitoissa ja jäsenistön ja aktiivien keskuudessa näistä asioista käydään. Ja täällä on tänään keskustelijoina kolme henkilöä. Kiitokset teille, että olette tänne sunnuntaina päässeet. Ja me voitaisiin aloittaa semmoisella ihan esittelykierroksella näin alkuun, että kerrotte, että kuka olette ja mitä järjestöä edustatte ja missä hommissa olette. Kiitoksia. Olen Emeli Issako, IHL-lainen aktiivi. Olen Kangasalta, töissä istekyä uusissa IT-firmassa. Olen in-house-yhtiö Pirkanmaan hyvinvointialueelle. IHL:ssä mukana pitkälti kaikissa nuorten toiminnassa, valtakunnallisessa nuorisfoorumissa, yhdistyksen nuorisovastaavana ja hallituksessa ja myös alueellisessa nuorisojaostossa. Kiitos. Olen Imperin Päivi. Olen aloittanut 1.8. Superin eli Suomen lähi- ja perushoitajaliiton puheenjohtajana, eli tämmöinen tuore tässä sitten, mutta pitkän linjan AY-tausta minulla, 95 lakko minulle kipinän antoi silloin sote-alalla, ja siitä asti olen sitten toiminut erinäisissä tehtävissä, muun muassa paikallisesti pääluottamusmiehenä. Tulin tuolta Tuusulasta Kellokoskelta, joten mukava tulla katsomaan Myyrmäkeä. Kouluun kävin tuossa Malminkartanossa 90-luvun alussa, niin rata ei ollut paljon muuttunut, mutta uusia taloja tullut lisää. Joo, hyvää huomenta kaikille. Nimeni on Antti Palola. Tulin tuosta parin kilometrin päästä Martsarista, jossa asun, että hyvin on tuttua huudia. Olen STTK:n puheenjohtaja ja olen nyt toiminut siinä tehtävässä 11 vuotta ja yhteensä ollut AY-liikkeen palveluksessa päätoimisena neuvottelijana ensi vuoden vaihteessa 26 vuotta. Kiitokset ja kuten huomataan, niin tässä on niin kuin vähän erilaisia ammattialoja ja töitä edustettuna, ja se on hyvin, hyvin niin kuin ilosta teidän keskustelun teemoja ja etenemisen kannalta. Eli Eemeli edustaa sitten JHL:n kautta vähän niin kuin SAK-laista näkökulmaa myös sitten on STTK:n puolta. Ja mä olen tosiaan Jiri Mäntysalo, mä olen Ammattiliitto Proon edustajiston varajäsen ja sitten toimin myöskin tuossa SKP:n AY-ryhmässä vetäjänä. Ja me voitaisiin siirtyä tästä tämmöisiin alustaviin puheenvuoroihin, jotka on sitten puhujan omavalintaisen pituisia oikeastaan ja muotoisia, eli omanlaista arviota siitä, että miten te näette nämä porvarihallituksen työelämäheikennysten ja esimerkiksi lakkolakien vaikutukset AY-liikkeeseen ja työntekijöiden neuvotteluasemaan, ja sitten vähän olisi mukava kuulla sitä arviota, että millaista teidän mielestä juuri ammattiyhdistysliikkeen toiminta oli näitä työelämäheikennyksiä ja hallituksen
muita toimia vastaan, eli onnistuttiinko siinä miten, tai mitkä oli onnistumisia, mitkä ei, ja miten sitä arvioisit. Tästä voitaisiin lähteä liikenteeseen. Vaikka Eemeli voi olla. Kiitoksia. Ihan nyt ensinnäkin, vaikka nämä lakkoheikennykset, niin kyllä poliittisen lakkojen rajaaminen huomattavasti heikentää, siis 24 tuntiin per asia, ammattiyhdistysliikkeen ja työväenliikkeen mahdollisuutta protestoida tuleviakaan heikennyksiä vastaan. Ja sinänsä tämäkin on kovin hämmäinen kirjaus, että 24 tuntia voi yhdestä asiasta olla poliittisessa lakossa, niin mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Voidaanko olla 24 tuntia lakossa per vaikka työelämäheikennys, kun on ajankohtaisia, vai onko se vaan, että 24 tuntia per koko kaikki työelämäheikennykset, mitä hallitus suunnittelee. Mutta kuitenkin ehkä vielä ehkä niin kuin oleellisempana ehkä varmasti on tukilakkojen heikennykset, koska toisin kuin poliittiset lakot, niin tukilakothan on huomattavasti yleisemmässäkin käytössä, että harvoin poliittisiin lakkoihin tarvii turvautua. Sillä monissa ongelmallisissa neuvotteluissa tukilakoilla on ollut merkittävä vaikutus, että on saatu ratkaisu. Kuten poliittisissakin lakoissa, niin tämä tukilakkojen lakikirjaus, että ei saa olla kohtuuttomia tavallaan tähän toimenpiteeseen nähden, niin sekin on aivan täysin yhtä hähmäinen kirjaus, että mikä nyt sitten on kohtuullista ja kenellekään, niin kyllä sekin varmasti sitten oikeusteitse saa tulkita. Ja lisäksi vielä varsinkin tämäkin, jos vaikka kun tukilakoista pitää, oliko se 5 vai 7 päivää etukäteen ilmoittaa, niin siinä ajassa ehtii työnantaja kaikki valitukset tehdä viranomaisille, että tämä on laiton lakko ja yhtä lailla myös valmistautua. Sitten jos miettii vaikka tätä työelämähenkilöksen vastustuksia, mitä tehtiin varsinkin nyt osa kevättalvella, niin kyllä niitä vastustettiin, mutta kyllä se tosiasia on, että jos on vaan niin jääräpäinen hallitus, joka mistään mitään välittämättä ja hinnalla millä hyvänsä haluaa välttämättä ajaa hallitukset läpi kuin heikennykset läpi, niin kyllä he silloin eduskunnan enemmistönä näin voivat tehdä. Esimerkiksi vaikka meilläkin, taikka niin kuin mitä itse olisin toivonut enemmän, niin varmasti olisi kaikkien ammattiyhdistysliikkeiden tämmöistä syvempää yhteistyötä ja oltaisiin yhdessä suurena rintamana oltu näitä vastustamassa, kun nyt ehkä jäi vähän semmoinen kuva, että on jotain yksittäisiä kampanjoita siellä ja täällä. Kun esimerkiksi vaikka loppupuolellakin noin 80 kiihoilla jäsenestä oli sitä mieltä, että nyt vaan pitäisi pistää kaikki peliin ja luokkaa yleislakko nyt, mutta minkälainen se semmoinen yleislakko olisi ollut, jos vain IHL olisi ollut lakossa. Mutta kuitenkin niitä vastustettiin, vaikka heikennykset pääpiirteittäin ajettiin läpi, mutta kyllä se on tärkeää, että vastustettiin, koska muuten sen olisi hallitukselle ja elinkeinoelämälle näyttänyt siltä, että heikennyksiä ja oikeuksia voidaan viedä ihan vapaasti pois ilman, että minkäännäköistä vastustusta ja hintaa niillä on, niin kyllä nyt niille heikennyksille on annettu hinta ja vastus, niin ei sitten tavallaan niin jatkossakin se pysy vielä. Joo, itse edustan sote-alaa ja varhaiskasvatusalaa, ja se on ihan selvää, että nämä kaikki Suomen hallituksen lakimuutokset ynnä muut, niin ne vaikeuttaa meidän sote-alaa huomattavasti. Varsinkin se lakko-oikeus, millä me voidaan enää taistella sitten paljemman palkan puolesta ja työoloista, kun meillä ei ole muuta mahdollisuutta enää, kun viedään jo lakko-oikeuskin. Ja sitten vielä suojelutyötäkin ollaan tässä kiristämässä, niin kyllä me aika kova rätti kasvoille saadaan sote-alalla. Ja kyllähän se on totta, että ne vaikutukset heijastuu, jos ei vielä tällä hetkellä, niin pidemmällä aikavälillä tulee heijastumaan. Sote-alalla on puhuttu pitkään jo siitä, miten me saadaan veto- ja pitovoimaa esimerkiksi alalle, niin se on jo ollut vuosikausia puheenaiheena, ja tällä hetkellä meillä on todella haastava tilanne hyvinvointialueella. Me emme saa työväkeä, jotta asiakkaat ja asukkaat saa palvelua, niin se haastaa edelleen sitä kautta myös nämä hallituksen toimenpiteet. Ja totta kai se vaikeuttaa sitä työelämän tekemistä siellä paikallisessa tasollakin paljon. Meillä ei ole mitään vaihtoehtoja oikeastaan sote-alalla kuin nöyrtyä
siihen, mitä Suomen hallitus tekee. Vihjasit juuri tuohon niin sanotusti mielenilmaisuun, mikä oli tuossa, oliko se helmikuuta, kun kevät talvella, kun oli iso senaatin torilla ja se yhtenäisyys, mitä siellä oli, niin kyllähän se selkeästi sisäisesti huokui tosi hyvänä, mutta se ulospäin ehkä näyttäytyi siltä, että kaikki ei ollut siinä mukana. Mutta se, että ainahan media kritisoi aina vähän eri tavalla näitä asioita ja sillä lailla. Mutta miten niin kuin AY-liikkeen olisi pitänyt toimia eri tavalla, niin ehkä itse en näe sitä sillä tavalla, että olisi pitänyt toimia eri tavalla. AY-liikke tekee koko ajan sitä vähän niin kuin vaikuttamista taustalla, mutta se ei näy. Ja sitten se, että yhdessä tekeminen ehkä on vähän mennyt tiettyyn suuntaan, että voidaan sitä varmasti miettiä, että mitä tulevaisuudessa sitten tehdään yhdessä vaikuttamisen näkökulmasta. Itse superilaiset jäsenet, jotka tekee sitä arjessa, sitä raakaa työtä, hoitaa asukkaita ikäihmisten palveluissa, vammaispalveluissa, päiväkodissa, niin on todella tärkeää työtä. Ja se, että se haastaa heidät tällä hetkellä siellä äärirajoille, se työssä jaksaminen on todella. Nämä sosiaaliuudistukset, mitä hallitus on tehnyt, niin ne nyt rupeaa pikkuhiljaa näkymään meidänkin jäsenistössä, varsinkin yksinhuoltajaäideillä, kun asumistukea leikataan ja muuta, niin se palkkakustannukset vain ei enää riitä siihen arjen pyörittämiseen. Että tämä haastaa kyllä niin monelta taholta sote-alalla, että meidän täytyy tässä miettiä myös sitä, että miten me saadaan tulevaisuudessa työntekijöitä alalle, kun nämä kaikki toimenpiteet, mitä tämän hetken hallitus tekee, niin on todella ikäviä asioita. Tässä haastaa vielä kaiken lisäksi sote-alan ensi kevään neuvottelukierros. Ei riitä, että Suomen hallitus meitä kurmuttaa, mutta meillä tulee neuvottelukierros julkiselle sektorille, ja se tulee myös haastamaan siitä näkökulmasta, että meidän neuvotteluosapuoli vaihtuu, ja sitä kautta ehkä tulee vaikeuksia, koska ainahan siellä kylillä puhutaan siitä, että halutaan EK siellä vähän kovemman linjan nyt sitten niihinkin ratkaisuihin. Mutta kyllä tässä niin monelta suunnalta haastetaan ainakin sote- ja varhaiskasvatusalaa, että täytyy sanoa, että työt ei tekemällä lopu, että täytyy hihat kääriä ja yrittää vaikuttaa sieltä takaporttia ottamalla, mutta tuntuu, että sitä ei kuulla eikä kuunnella. No joo, mä otan ehkä vähän tämmöinen keskusjärjestön näkemys tähän, että hivenen taustaa, että täytyy niin kuin tietystikin ymmärtää se, että kun edellisissä vaaleissa ja vaalien tuloksen jälkeen muodostettiin porvarihallitus ja hallitusohjelman kun luki, niin oli selvää, että siellä tulee merkittäviä uudistuksia työlainsäädäntöön ja toisaalta sitten sosiaaliturvajärjestelmään. Se, mikä ehkä yllätti, niin oli se, että hallitusohjelman nämä kirjaukset äsken mainittuihin kohtiin, niin ne on kyllä elinkeinoelämän ja yritysten kannalta katsottuna sellainen märkä uni. Siis ne on sanasta sanaa niitä tavoitteita, joita olivat pyrkineet viemään eteenpäin. Haasteelliseksi tähän tuli se, että hallitusohjelmat yleensä kirjoitetaan niin, että se on tavoitetasolla. Ja tavoitetasolla kirjoitettuna, niin tämän hallituksen tavoite on ihan ok. Eli pitkällä aikavälillä julkisen talouden tasapainottaminen ja toisaalta työllisyyden lisääminen. Mutta sitten poiketen aikaisemmista hallitusohjelmista, olen aika monta niitä nyt nähnyt, niin nyt kirjoitettiin sitten suoraan ne keinot, joilla ne tehdään. Ja niistä me ei olla samaa mieltä. Ja tämä on ehkä se suurin haaste ollut. Sitten toinen asia oli se, että kyllähän niin kuin tämän 1,5 vuoden aikana on nähty, niin en olisi kyllä uskonut, että persut niin totaalisesti syö kaikki lupauksensa, mitä he lupasivat ennen vaaleja. Eli sieltähän tuli suoraan, että ei tehdä työlainsäädäntöön työntekijöitä heikentäviä uudistuksia, eikä tehdä myöskään sosiaaliturvaa leikkauksia. Ja kyllä siellä saksikäsi on heilunut ihan tehokkaasti, että täysin päinvastaista nyt ollaan tehty. Tämä on niin kuin vaan jäänyt sellaisena havaintona. No, mitä tulee sitten niin kuin näihin heikennyksiin, mitä on tehty, niin kyllä on pakko sanoa, että nämä on erittäin isoja nämä työlainsäädännön systeemitason muutokset. Ja mun mielestä siellä on kolme systeemitason muutosta. Ensimmäisenä on tämä työtaisteluoikeuden rajoittaminen, eli työtaistelulainsäädännön uudistaminen. Toinen, joka on merkittävä tämmöinen systeemitason uudistaminen, niin on tämä nyt paljon puhuttu
eduskunnan käsittelyssä oleva vientilaki tai tämä vientimallijärjestelmä. Se on systeemitason uudistus. Eli nämä on sellaisia, ja sitten kolmantena on tämän paikallisen sopimisen laajentaminen järjestäytymättömään kenttään. Eli voidaan sopia paikallisesti joko luottamusmiehen tai jos luottamusmiestä ei ole valittu, niin luottamusvaltuutetun kanssa siitä toisin työehtosopimuksen, yleissitovien työehtosopimuksen määräyksistä. Aikaisemminhan tämä oli ainoastaan mahdollisuus niille työnantajille, jotka olivat työnantajaliiton jäseniä, järjestäytyneitä ja näin ollen ja niitä velvoitti yleissitovat työehtosopimukset. Nyt tämän tavallaan avataan tämmöinen villi asia. Ja nämä kolme uudistusta, nämä on niin merkittäviä, että mun näköpiirissä ei ole semmoista hallituspohjaa, joka näitä muuttaa. Nämä on niin isoja, nämä on sellainen kuulkaa elinkeinoelämä ja porvareiden märkä päiväuni. Ne on saanut kaiken, mitä voi saada. Me ei tule työtaistelulainsäädäntöä. Mä en näe niin vasemmistolaista hallitusta Suomessa, että työtaistelulainsäädäntöä lähdettäisiin muuttamaan toiseen suuntaan. En usko, että paikallista sopimista lähdetään muuttamaan. No tämä vientiteollisuusmalli on ehkä semmoinen, jossa voisi olla pieni toivonkin. No mitä tulee sitten näihin muihin työlainsäädännön uudistuksiin? Siellähän on putkessa edelleenkin monia asioita. Siellä on muun muassa määräaikaisuuksien, eli ei tarvita vuoden määräaikaiseen työsuhteeseen enää mitään perustetta. Siellä on myöskin YT-lainsäädännön uudistaminen, mikä tarkoittaa sitä, että YT-lainsäädännön soveltamisalarajaa nostetaan isompiin yrityksiin, eli pienemmät yritykset eivät enää kuulu sen velvoituksen piiriin. Siellä on lisäksi näiden neuvotteluaikojen, niiden ilmoitusten puolittaminen ja myöskin neuvotteluaikojen puolittaminen. Ja tämä yhdistettynä siihen, että sulla loppuu esimerkiksi lomautettuna tai irtisanomisessa YT-menettelyn jälkeen niin palkanmaksu puolta nopeammin, niin samanaikaisesti hallitus on heikentänyt työttömyysturvaa niin, että meidän ansiosidonnainen työttömyysturva on enää 8 viikkoa. Eli kun sä oot ollut 8 viikkoa työttömänä, niin sulla putoo sieltä 20% veke. Ja nämä kaikki lainsäädännöt, nyt sitten kun me mietitään tähän kysymykseen poliittiseen työtaisteluun, niin meillä poliittisia työtaisteluja nähty erittäin harvoin. Mun 28 vuoden aikana niin mä oon nähnyt poliittisia työtaisteluja Suomessa 3 kertaa. Nyt niitä rajoitettiin merkittävästi. Eli hallitushan tekee tosi hienoa politiikkaa, että pistetään niin kuin rajoitukset päälle ja sen jälkeen heikennetään työntekijöiden ja kansalaisten joko työsuhdeturvaa tai sosiaalilainsäädännön turvaa. Ja silloin ollaan, niin kuin, me ollaan aika aseettomia. Mehän ollaan silloin aina niin kuin laittomassa tilanteessa, jos me lähdetään työtaisteluun. Tämä on tosi merkittävä asia. Tämä on niin kuin huomionarvoinen, että millä hemmetillä me sitten niin kuin tapellaan, jos niin kuin tämä on. Mitä tulee sitten, että olisiko pitänyt tehdä jotain toisin? Mä oon vähän samaa mieltä, että kyllä silloin niin kuin se oli kaksipiippunen juttu, että tehdäänkö näitä työtaisteluita vai ei viime keväänä. Me tiedettiin, että minä en missään vaiheessa uskonut, että työtaistelut olisivat kääntäneet tämän porvarihallituksen päätä, mutta se, että kyllähän jäsenistö olisi ollut tosi tyytymätön tälleen työtaistelu ja mielenosoituksia oltaisiin tehty. Sehän on ihan selvä asia. No nyt sitten, kun nämä on viety läpi, niin tulee tietenkin se kysymys, että no kannattiko se? Mä edelleenkin olen sitä mieltä, että se kannatti. Eihän me voida hyväksyä, vaikka me ollaan alakynnessä, niin sitä, että meitä viedäänkö litran mittaa. Kyllä on pakko niin kuin yrittää jotain tehdä. Sitten se, että mä en usko yleislakkoon. Mä oon ikävä ihminen siinä suhteessa, että mä en vaan usko tänä päivänä yleislakkoon ja kansalaisten niin kuin kollektiiviseen aktiivisuuteen ja semmoiseen sitoutuneisuuteen. Se ei ole ehkä tätä päivää, vaan nämä työtaistelut on enemmänkin sitten tämmöisiä, sanottaisiko hyvin tarkoin rajattuja ja määriteltyjä näin se tulee varmaan jatkossakin olemaan. Toki niin kuin sitten meillä on aika vaikea tähän työtaisteluoikeuteen, niin kuin, kun sitä kavennettiin, niin tehdä näitä. Sitten on huomionarvosta, tuossa Meemeli hyvin luetteli, mutta mun mielestä yksi sellainen hyvin merkittävä asia on se, että meidän työtaistelulainsäädännössä on nyt mahdollista antaa yksilökohtaisia seuraamuksia. Eli työtaisteluun osallistuva yksittäinen ihminen, joka osallistuu toista
laittomaksi todettuun työtaisteluun, niin sille tulee henkilökohtainen seuraamusmaksu. Sitä sakotetaan henkilökohtaisesti tulevaisuudessa. Tämä on aivan uutta ja tämä on hyvin merkittävää. Ja mä istun tuolla Euroopan tason hallituksessa ja pohjoismaisen tason hallituksessa ja Suomen esimerkkiä pidetään tosi pelottavana, koska Ruotsissa ollaan nyt käännetty katseet sit Suomeen, että halutaanko sielläkin lähteä esimerkiksi kiristämään näitä työtaistelulainsäädäntöä. Nämä on niin kuin hyvin merkittäviä asioita. Kyllä mun täytyy sanoa, että kun mä käyn eurooppalaisen hallituksen kokouksessa, niin mua jonkun verran hävettää tänä päivänä olla suomalainen. Ja mun on pakko sanoa, että kun me joskus luultiin, että EU:sta ei ole meille mitään hyötyä, mä en ota kantaa siihen, että onko oikein, että ollaanko siellä tai ei, mutta tänä päivänä todennäköisesti EU-tasolla tehtävä työlainsäädäntö tulee koskettamaan meitäkin ja antamaan minimi. Meillä on asiat nyt huonommin tällä hetkellä. Sitten tuohon AY-liikkeeseen mä päätän siihen, että kyllähän niin kuin lehdistö lyö meitä kuin vierasta sikaa. Lehdistöhän on elinkeinoelämän pääoman ja porvareiden asialla. Eihän meillä ole niin kuin oikein mitään muita valtamedioita. Me ollaan aina, meissä on kaikki syy. Se on ihan sama, mitä me tehdään. Niin Suomen taloussuhdanne, mikä on nyt heikko, niin se on AY-liikkeen vika. Se on varmaan niin kuin Pariisin olympialaisten mitalittomuuskin, niin sekin oli AY-liikkeen vika. Että kyllä ne sinne jotenkin meidät saa syylliseksi. Mutta toisaalta meidän pitää niin kuin jatkaa tätä työtä. Ja mä oon sanonut useasti, että uutiset AY-liikkeen kuolemasta on kyllä vahvasti liioteltuja ja paikkansa pitämättömiä. Että kyllä me edelleenkin tarvitaan vastavoimaa. Sitä tarvitaan aina tässä yhteiskunnassa. Kiitos. Kiitokset loistavista avauspuheenvuoroista ja kriittistä asiaa, niin kuin pitää ollakin tässä tilanteessa. Ja tässä nyt kun puheenvuoroja kuuntelin ja mitä tässä muistelen, että on tullut keskusteluja käytyä erilaisten ihmisten kanssa liittyen juurikin hallituksen politiikkaa ja AY-liikkeeseen, niin on tullut mieleen se, että onkohan tässä hallituksella ihan syvimpänä tarkoituksena siis tavoitella sellaista yhteiskuntaa, jossa AY-liikettä ei olisi haittaamassa sitä hallituspolitiikkaa, niin halusin kysyä vielä tällaisen suoran kysymyksen, että miten sen näette, jos vaikka Antti aloittaa sen tärkeänä. Joo, no tähän on aika helppo jatkaa, mitä mä äsken sanoin. Niin meillähän on yhteiskunnassa nyt menossa semmoinen tavallaan, tai toteutetaan suunnitelmaa, joka on jossakin suunniteltu. Että jos me mietitään esimerkiksi tätä AY-liikkeen niin kuin mahdollisuutta sopia, niin tämä paikallisen sopimisen laajentaminen järjestäytymättömään kenttään, niin sehän tarkoittaa pitkällä aikavälillä sitä, että miksi työnantajan kannattaisi järjestäytyä, koska se saa ne kaikki samat vapaudet olematta järjestäytynyt, kun tähän asti on saatu järjestäytyneenä. Eihän niitä kannata järjestäytyä. No, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa yleissitovuuden rapautumista. Yleissitovuushan on tähän asti ollut niin kuin tavallaan se minimitaso, että meillä on ollut joka paikassa. Kyllä tämä on. Toinen asia sitten, millä AY-liikettä, tämäkin on tässä suunnitelmassa olemassa, heikennetään työttömyysturvajärjestelmää. Ansiosidonnaisen työttömyysturvan alasajaminen ja tekemällä siitä semmoinen universaali, eli yleinen työttömyysmalli kaikille. Niin tämähän tarkoittaa sitä, että AY-liikkeen järjestäytymisaste tulee pienentymään. Eli edelleenkin tutkimusten mukaan aika iso osa ihmisistä järjestäytyy AY-liikkeen jäseneksi työttömyysturvan takia. Tämä on fakta. Vaikka juridisesti sillä ei ole mitään tekemistä, sä voit olla työttömyyskassan jäsen olematta liiton jäsen, tai sä voit olla liiton jäsen olematta työttömyyskassan jäsen. Mutta tämä on, ja tämähän tarkoittaa sitä, että meitä pyritään niin kuin tätä järjestäytymisastetta pienentämään koko ajan. Toinen asia on niin kuin tässä ansiosidonnaisessa työttömyysturvassa se, että meillä nyt tämän leikkauksen jälkeen, että otetaan semmoinen vaikkapa Päivin edustama lähihoitaja, joka jää työttömäksi. Se työttömyysturva tähänkin asti on ollut tosi vaatimaton. Ei se ole mitenkään iso ollut. Nyt siitä 8 viikon jälkeen lähtee niin kuin veke puoleen. Miksi ihmisten usko siihen ansiosidonnaiseen työttömyysturvaan kohta heikkenee? Tämä on niin kuin ihan fakta. Ja tämä tavallaan, niin kuin, tässä on olemassa tämmöinen suunnitelma menemättä tarkemmin
että meillä on eläkejärjestelmä, joka on etuusperusteinen eikä maksuperusteinen. Eli kaikki saa sen saman edun siinä suhteessa, kun sille kuuluu. Mutta kyllä sitäkin halutaan nyt niin kuin pikkuhiljaa lähteä raunioittamaan. Eli meidän pitäisi niin kuin ymmärtää, että yhteiskunnassa on menossa tämmöinen suunnitelma, joka on jossakin kirjoitettu, jolla pyritään niin kuin nujartamaan AY-liikkeen valta, koska me kuullaan, että aina sanotaan, että meillä on liian paljon Suomessa valtaa. No ei voi muuta kuin yhtyä tuohon Antin paatokseen, mutta kyllä sen huomaa tuolla sote-alalla, varsinkin nuorissa tulevissa lähihoitajissa, jotka opiskelee, niin ne kysyy aina, että kannattaako edes liittyä liittoon. Ja silloin mä aina sanon, että minusta siinä on järkeä, järjestäytymisessä on järkeä. Nimenomaan vaikka meitä viedään nyt jumalaton kasa kaikkea pois, niin silti meillä on se vahvuus vielä AY-liikkeellä kuitenkin siellä. Ainakin itse julkisella puolella, jossa olen työskennellyt, niin paikallisesti se voimavara on edelleen järjestäytyneillä ihmisillä ja niiden edustamalla henkilöstön edustajalla. Ja sen takia tärkeää on, että me puolustetaan. Se vaatii työtä, se vaatii viestinnällistä työtä, mutta se vaatii myös yhteistyötä. Eli aidosti kyllä hallitus tekee tällä hetkellä sen, että ota ja hallitse, heidän motto on tällä hetkellä. Kiitos. No kyllä se sinänsä on mun mielestä suhteellisen selvää, että kyllä varmasti hallituksen ja elinkeinoelämän puolesta koko ammattiyhdistysliikettä ei tarvitsisi olemassa, koska on se ikävä, että on tämmöisiä toimijoita, jotka pistää vastaan, jos jotain vähän työntekijöitä vastaan käydään. Ja, mutta lähinnä ehkä enemmän on jopa sitä mieltä, että miettii vaikka ammattiyhdistysliikkeen tulevaisuutta, niin että kyllä mä uskon, että varsinkin tulevaisuudessa meillä on kysyntää. Ja jos vaikka miettii tätä mennyttä aikaa, on ollut nyt suhteellisen vakaata ja ollaan menetty hyviä aikoja, eikä tavallaan työväkeä vastaan sillä tavalla hyökätty. Niin nyt jos tulee tämmöiset uudet epävakaat ajat, milloin kaikki voi olla vähän penissä ja jatkuvaa muutosta, niin silloinhan vasta meitä tarvitaan. Että kyllä tavallaan muun muassa ammattiyhdistysliikkeen tavallaan niin kuin se syy, minkä takia se on olemassa, niin se korostuu aina tulevina vaikeina aikoina. Että kyllä mä näkisin, että kyllä niin ammattiyhdistysliikettä tarvitaan tulevaisuudessa enemmän kuin koskaan. Kiitos. Joo, tästä päästäänkin vähän niin kuin seuraavaan kysymykseen luontevasti. Eli tässä jo vähän avattiinkin sitä, että millaista yhteistyötä AY-liikkeen sisällä on tehty ja miten se mahdollisesti on näkynyt sisäisesti tai ulkoisesti, niin miten koette, että onko nämä viime ajat, kun ollaan näitä työelämäheikennyksiä ja leikkauksia vastustettu, niin onko ne tiivistänyt yhtenäisyyttä ja yhteistyötä liittojen välillä ja keskusjärjestöjen välillä? Ja sitten kun esiin nostettiin myös tämä palkkakuoppalaki, palkkakuoppamalli, mitä hallitus on edistämässä, jossa rajoitettaisiin valtakunnan sovittelijan mahdollisuuksia toimia neuvotteluvälikätenä silloin, kun työnantaja- ja työntekijäpuoli eivät pääse sopuun palkankorotuksista ja kun tulee sellaisia tilanteita, missä tarvitaan näitä vientialoja korkeammat palkankorotukset, niin silloin valtakunnan sovittelija ei pystyisi enää toimimaan siinä sovittelijana. Ja tätähän hallituksesta on perusteltu, että se ei rajoita mahdollisuuksia neuvotella vientimalleja korkeammista palkoista, koska työnantaja- ja työntekijäpuoli voivat aina sitä keskenään sopia. Mutta näkisin, että se on aika selvää, että mikäli sinne valtakunnan sovittelijan toimistoon ei pystytä enää lähtemään neuvottelemaan niistä paremmista palkankorotuksista, mitä vientialoilla on, mitä jollakin aloilla ehdottomasti tarvitaan mielestäni, niin kyllähän se silloin ei silloin niin kuin työnantajapuolellakaan ole mitään intressiä lähteä niin kuin neuvottelemaan keskenään siitä työntekijöiden kanssa. Niin vähän niin kuin tätä suunnitelmaa ajatellen myös, niin näettekö, että kuinka valmiita esimerkiksi teollisuuden liitot ja muut niin vähän isompipalkkaisten liitot olisi valmiita tukemaan pienipalkkaistempien toimintaa kunnon tasokorotusten saamiseksi. Ja jos vaikka aloitetaan Päivistä tällä kertaa sitten Eemeli ja Antti. Joo, Antti varmaan tuon keskusjärjestön yhteistyön ja roolin varmasti parhaiten tuntee. Itse olen tietenkin noiden liittojen kanssa yhteistyötä teen ja tuun tekemäänkin. Ja kyllä se niin kuin välillä haastaa meitäkin, koska me tullaan eri näkökulmista ja halutaan erilaiset intressit
Ja kun itse on tuolla julkisella puolella enemmän, niin esimerkiksi Emeli, joka edustaa JHL, niin tulee SAK:n puolelta, niin se haastaa vielä meitä täällä niin kuin STTK:n julkisen alan liittojen kanssa siitä, että löydetään se yhteinen säveli. Ja totta kai siellä on vivahdeeroja selkeästi. Ja nyt esimerkiksi, jos tämä vientialan malli, niin kuin se nyt nuijittiin tuollaisena, niin kyllähän se sote-alaa tulee olemaan se, että me ollaan palkkakuopassa. Me ollaan naisvaltainen ala. Ja onneksi meillä on jonkun verran miehiä, mutta ne miehet ei nosta meidän sitä palkkakehitystä kyllä suunnattoman suuresti, vaan me ollaan todellakin palkkakuopassa. Tulevaisuus, niin kuin jo sanoin tuossa, vientialan malli tulee olemaan se, että meidän veto- ja pitovoima ei tule kasvamaan. Meillä on nyt jo haasteita paikallisesti palkkarakenteen muutoksen myötä se, että me saadaan harmonisoitua palkkaa sille tasolle, mitä me ollaan haviteltu. Se haastaa meitä koko ajan ja se, että me löydetään sellainen ratkaisu siellä paikallisesti, niin haastaa myös se, että jos tämä paikallinen sopiminenkin on vähän kiristymässä. Malli on malli, käytäntö näyttää sen, en sitä niele sellaisenaan, toivon, että myös hallituskin vielä sitä ehkä pohtisi, mutta en usko siihen, koska tavoitteet on saavutettu ja kytketään naisvaltaiset alat nimenomaan palkkakuoppaan. Ja tiedetään, että kun te viette lapsianne päivähoitoon ja ikäihmiset tuolla tehostetussa palveluasumisessa on, niin eipä siellä paljon kohta niitä hoitajia ole, että kyllä se haastaa meidän sote-alan ja varhaiskasvatusalan todella pahaan kuoppaan. Mä en näe sellaista solidaarisuutta. Mä oon vähän ikävä ihminen. Mä oon sitä mieltä, että kyllä joskus voisi joku naisvaltaiset alat saada vähän enemmän kuin miesvaltainen ala. Tämä on mun mielipiteeni. Tämä on sellainen asia kuitenkin, että se arvostus meitä sote-alaa kohtaan on aina ollut vain puheissa, ei teoissa. Ja sen takia toivoisin, että joskus vientialan, niin kuin, en sano sitä, että hekin on ansainneet. En sitä, niin kuin, että he ovat ansainneet. Mutta kun se taso lähtee jo paljon korkeammalta kuin meidän naisvaltaisten palkat, niin sen takia toivoisin ainakin, että he joskus tukisivat myös meitä, koska niin heidän lapset, niin heidän isoäidit tai vanhemmat ja muut voi olla siellä sairaalassa. Jos siellä ei ole hoitajia, niin eipä he kyllä hoitoakaan tule saamaan. Et kyllä se vaikeuttaa. Et sillä lailla toivoisin, että nähtäisi myös se mahdollisuus, että tällä kertaa sote-ala voisi saada hieman korkeammat. Ja taas toinen, että kyllä mä uskon, että meidän jäsenistö siihen niin kuin olisi sillä lailla niin kuin valmiutta, että he hyväksyisivät sen, että tällä kertaa tulee meille jättipotti. Ja ensi vuonna sitten tulee vain ne tietyt yleiskorotuksen tasoiset tai tarkoiset näin. Niin ehkä sillä lailla. Ja kyllä mä niin kuin toivoisin, että liitotkin näkisi sillä lailla yhteistyön merkityksen ja sen voimavaran, mitä sillä on, vaikka meillä on vivahdeeroja. Mutta tämä tavoite on varmasti sama, jos mä itse mietin omaa sote-alaan ja varhaiskasvatusalaan. Että me saadaan pidettyä suomalainen terveydenhuolto hyvässä kunnossa ja siellä on työntekijöitä, jotka viihtyy siellä, tekee sitä työtä sillä ammattitaidolla, mihin he on kouluttautuneet, ja saa tehdä laaja-alaisesti. Esimerkiksi lähihoitajien työkuvaa tällä hetkellä kavennetaan koko ajan, ja huutava työvoimapula on lähihoitajista nimenomaan. Suurin ryhmä on lähihoitajat, ja sitten ei anneta heidän tehdä sitä työtä, mihin he on kouluttautuneet, tai näin poispäin. Niin, kyllä mä niin kuin ikävästi tätä katson, mutta mä toivoisin, että joskus olisi tämmöistä, en sano vuoron vieressä, mutta solidaarisuutta. Kiitos. Kyllä tietysti itsekin aina pelkkänä aktiivina, nyt en tiedä, mitä kaikkea siellä on sovittuna, mutta kyllä itsekin olen saanut ja nähdä ja ymmärtää, että kyllä meilläkin SAK:ssa on ihan uudella tasolla tavallaan yhteistyö ja koordinointi tässä seuraavan palkkakierroksen osalta. Ja jotenkin ei välttämättä olisi aivan täysin utopista toivoa, että olisi jonkin näköistä tämmöistä, että teollisuudenkin puolelta tulisi tukea, mutta tässä nyt tietysti tulee tämä hieno palkkakuoppalaki, mitä nyt ajetaan eduskuntaan, mutta tämähän nyt huomattavasti vie siltä pohjaa, joka on sinänsä kyllä aika törkeä, koska kyllähän se nyt on julma ja kaikin puolin väärin tällä tavalla epätasa-arvo kirjata lakiin. Kun miettii vaikka Ruotsin mallia, niin siellä ensinnäkin tämä on tavallaan niin kuin keskusjärjestötasolla sovittu. Niin siellä on työnantajapuoli ja työntekijäpuoli päässyt yhteisymmärrykseen. Mutta taas vaikka meillä Suomessa elinkeinoelämän vaatimuksista kaikki tämmöinen keskusjärjestötasoinen sopimus on aika lailla jo aikaa sitten lakkautettu.
ei päästä oikeasti yhdessä sopimaan ja tekee hyviä ratkaisuja, niin sitten tulee vaan tämmöisiä pakkosaneluja, mitkä ei oikein sitten toimi. Toiseksi, jos vielä miettii, että tavallaan mikä olisi vielä esteitä, tulisi tämmöistä hienoa ja suurta tukea vaikka teollisuuden aloilta, niin kyllähän tietysti tämä pelkästään jo rajoitukset tukilakkoihin jo vie sitä paljon pohjaa, niin että ei se olisi tavallaan niin ollenkaan vaikea. Aika niin helppo nähdä, että voitaisiin todeta, että tämä nyt on kohtuutonta haittaa aiheuttaa jopa teollisuutta ja pakkoon. Joo, jos mä ensin tähän yhteistyöhön sanon, niin nyt on pakko sanoa, että näin semmoinen positiivinen asia, että kun olen 11 vuotta ollut STTK:n puheenjohtaja keskusjärjestössä, niin keskusjärjestöjen välillä yhteistyö on parempaa tällä hetkellä kuin kertaakaan aikaisemmin, että siinä on iso merkitys sille, että korkeasti koulutettujen Akava sai vihdoinkin puheenjohtajaksi ihmisen, joka on työmarkkina-ihminen, eikä ajattele elinkeinoelämän etua ja porvareiden asioita. Että mä oon tosi tyytyväinen. Meillä on hyvä yhteistyö tällä hetkellä. Se on, niin kuin, se on nähtävissä. No mutta sit se ikävä puoli on siinä, että kun mä seuraan keskusjärjestötasolla, niin valitettavasti liittojen väliset suhteet on tällä hetkellä huonot. Tai sanotaan, että ne ovat heikentyneet. Ja se tulee ihan vaan, kun lukee lehtiä ja katsoo, että siellä niin kuin syytellään toisia. Ja mun mielestä se ei ole koskaan hyvä asia. Se, että julkisuudessa lähdetään pesemään sisäisiä erimielisyyksiä, sehän osoittaa vain heikkoutta. Ja siihen työnantaja tietysti niin kuin iskee. Se on ilman muuta selvä asia. Tällä hetkellä liittojen keskinäiset suhteet, niin ne pitäisi saada vähän parempaan kuntoon. Siellä on paljon varmaan niin kuin kiinni ihmisistä, että tämä neuvottelutoimintakin, niin se on hyvin pitkälti ihmisten välistä suhdetoimintaa ja siinä on omia haasteita sitten. Mutta tämä on niin kuin tällä hetkellä, se näyttäytyy mun silmissä, että ei ole ehkä ihan paras mahdollinen henkisellä liittojen välillä, ja nämä puheenvuorot viittaa vähän siihen. No sitten taas kerran, kun mä oon tämmöinen vähän niin kuin jo varttuneemmassa iässä oleva, ja kävelen sitä Sunset Boulevardia, niin pitää katsoa semmoinen iso kokonaisuus tähän solidaarisuuteen, ja nyt täytyy muistaa, että täytyy katsoa, että silloin kun meillä oli kokonaisratkaisujen aika, tämä kirottu nelikirjaiminen sana tupo, niin silloin me pystyttiin tekemään solidaarisia palkkaratkaisuja. Me tehtiin esimerkiksi niin, että kun tiedetään, että yksityisellä sektorilla palkkaliukumat ovat aina korkeammat kuin julkisella sektorilla, niin aika ajoin me korjattiin tätä epäsuhtaa tämmöisellä palkkaohjelmilla. Itse edustin siihen aikaan 15 vuotta sitten valtion henkilöstöä, niin silloin valtiolle tehtiin oma valtion palkkaohjelma, jossa yhteisesti sovittiin myöskin valtiotyönantajan kanssa, että sinne kohdennetaan lisää rahaa. Tehtiin kunnille, siihen aikaan tehtiin semmoinen kumpasohjelma, sama asia. Sinne kohdennettiin ylimääräistä rahaa. Kirkon työntekijöille tuli ihan samanlainen. Sitten sen lisäksi oli myöskin näissä kokonaisratkaisuissa, ei siis kokoomusratkaisuissa, vaan kokonaisratkaisuissa oli tämmöisiä erilaisia palkankorotuselementtejä. Siellä oli tasa-arvoerää, siellä oli matalapalkkaerää, jotka kohdennettiin nimenomaan solidaarisesti. Ja sitten se oli naispalkkaerää, joka kohdennettiin naisvaltaisiin aloihin. Mutta sen jälkeen, kun Elinkeinoelämän keskusliitto, ihan niin kuin Eemeli sanoi, niin lopetti näiden kokonaisratkaisujen tekemisen. Tämä loppui. No nyt sitten me oltiin keväällä 22 siinä tilanteessa, että julkisten sektorin palkankorotukset oli taas jäänyt, tai palkkakehitys oli jäänyt jälkeen yksityisestä sektorista, kun ei ollut liukumia. Ja sitten oltiin tässä hyvin kriittisessä neuvottelutilanteessa, ja sitten tehtiin tämä ratkaisu, joka nyt sitten on närästänyt Elinkeinoelämän keskusliittoa aivan tolkuttomasti, ja sovittelija ei saanut ratkaisua, niin tuli sovittelulautakunta. Ja sovittelulautakunnan ratkaisussa sitten tehtiin tämmöinen palkkaohjelma. Eli sieltä tuli ylimääräistä rahaa kuntien ja hyvinvointialueiden työntekijöille. Ja tämähän nyt sitten niin kuin närästi tolkuttomasti tätä elinkeinoelämää ja myöskin vientiteollisuuden liittoja. Tämä nyt sitten johti tähän tilanteeseen, että tehdään tämmöistä palkkamonttulakia, koska EK vaati ja nyt sitten EK:lle myötäinen hallitus näin teki. Siinä 22 ratkaisussa oli mun mielestä elementtejä, jotka ei mennyt ihan kohdilleen, se ei ollut täydellinen. Se oli mun mielestä huono, että se meni kaikille ne korotukset, myöskin niille suuripalkkaisille kuntien ja hyvinvointialueiden ihmisille, eikä pelkästään sille pienipalkkaiselle porukalle. Mutta yhtä kaikkea semmoinen ratkaisu tehtiin ja se on niinku tehty. No nyt sitten
halutaan sitoa nämä kädet tällä palkkamonttumallilla. Ja me ollaan aina aikaisemmin, tässä ei ole niin mitään uutta mun mielestä. Pääsääntöisesti aina Suomessa on tehty palkkaratkaisut vientiteollisuuden pohjalta. On muutamia harvoja kertoja. Olen itse ollut tekemässä vuonna 2007 kuuluisa Sari Sairaanhoitajakierros. Silloin kun kokoomuksen silloinen puheenjohtaja Jyrki Katainen lupasi sairaanhoitajalle 500. Silloin tuli korkeampi ja sitten nyt tuli tämä 2020-luvulla. Eli kyllä siellä on tullut. Mutta nyt meillä ei ollut mitään instrumenttia tähän näin, niin nyt sitten tehtiin tämmöinen ratkaisu ja sitä voidaan olla montaa mieltä. Sitten tämä solidaarisuus, niin se on kyllä kiven takana. Mä voin niin kuin sanoa sen, että kun itse on ollut siellä neuvottelupöydässä, että vapaaehtoisesti luovuttaisiin ja todettaisiin, että joku porukkaan kuuluu saada enemmän ja me ei halutakaan niin paljon. Ja sitten mä sanoisin sen, että se on täysin mahdotonta. Koska se sama raha on, niin kuin, että yksityinen raha on oma rahapottinsa ja julkinen raha on oma pottinsa. Mun mielestä siinä on teknisestikin ihan mahdotonta. Kiitos. Näihinkin teemoihin voidaan palata sitten esimerkiksi tuossa yleiskeskustelussa, kun otetaan yleisöstä kommentteja ja kysymyksiä mukaan. Tässä itselle tulee mieleen ylipäätään hallituksen politiikasta ja tästä palkkakuoppalaista myös se, että kyllähän tässä selkeästi on kysymys myös siitä, miten suhtaudutaan palkkaan ylipäätään, mikä on sen palkan tarkoitus, että kyllähän palkan tarkoitus pitää olla sen toimeentulon, oman henkilökohtaisen ja perheen perusturvan niin kuin rakentamisen väline, ja tässä jos lähdetään niin kuin palkasta puhumaan, niin kuin hallitus puhuu, esimerkiksi tämän niin sanotun kilpailukyvyn ja niin sanotun taloudellisen tilanteen kautta. Eli se on liitetty niin kuin tällaiseen uskomukseen, että kun julkiset menot ja kun palkat saadaan pidettyä kurissa, niin se tarkoittaisi taloudellisesti parempia aikoja valtiolle, mikä ei todellakaan ole mitenkään todellinen tai mitenkään mustavalkoinen asia. Mutta näinkin voidaan vielä... Ja näitäkin voi vielä kommentoida, mutta kysyisin seuraavaksi, lähdetään tästä Emelistä tällä kertaa liikenteeseen, että tosiaan vähän tuossa aikaisemmissa puheenvuoroissa vihjasittekin jo, että aika melkoista muutosta vaatisi, että tällaisia isoja systemaattisia heikennyksiä, mitä on tehty, niin olisi mahdollista lähteä korjaamaan tai perumaan. Mutta miten te tosiaan näette, että millainen politiikan suunnanmuutos olisi mahdollinen ja millaiset muutokset olisi mahdollisia, mitä ne vaatis ja toisaalta minkälaisia strategioita ja toimintaa niin kuin AY-liikkeeltä tämä uusi tilanne vaatii ja minkälaisia keskusteluja olette siitä käyneet? No tietysti lähitulevaisuudessa varsinkin, että kun hallitus on sen verran jääräpäinen ja omatahtoisesti näitä vienyt, niin varmasti lähitulevaisuudessa mitään suunnanmuutoksia ei ole näkyvissä. Tietysti näitä heikennyksiä jatkuvasti ajetaan, ettei ne kerralla kaikki mene läpi, niin periaatteessa sitä voisi lähitulevaisuudessakin rauhoittaa, jos selkeästi hallituspuolueiden kannatus tippuisi. Tietysti vaikka veti kokoomusta, niin tämä hallituksen politiikka lähtökohtaisesti on sellaista politiikkaa, mitä kokoomuksen kannattajat haluaa, niin sieltä varmasti ei juurikaan putoa. Ja perussuomalaisetkin, no siellähän nyt sinänsä on paljon tuunareita, mutta kyllä sen sinänsä toi viime kevättalvikin, kun oli enemmän vetakkaa näistä, niin kyllä sekin sen osoitti, että kyllä heilläkin tavallaan se kannatus ei se minnekään romahtamassa ole, kyllä se toki on eduskuntavaaleista selkeästi tippunut. Kyllä todennäköisesti melkein seuraava tavallaan muutos, mikä nyt voisi nyt vähintään nyt olla se, että kyllä nämä heikennykset pakkaa on vasta seuraava eduskuntavaali. Tai tietysti vaikka hallitus kaatuu sitä ennen silloin, mutta ei sekään nyt ole kyllä näköpiirissä. No mutta jos miettii vaikka tulevia hallituspohjia, niin kyllä siinäkin on vaikea nähdä, että sellaista hallitusta, joka selkeästi alkaisi kumoa näitä heikennyksiä ja toisparannuksia. Kyllä se saisi olla sen verran vasemmistopohjainen. Kyllä niin kuin jossain parhaimmassa tapauksessa voisi olla vaikka jotain
SDP, vasemmistoliitto, keskusta kombinaatio, mutta keskustakin on varmaan nyt aika liikkeenä viime hallituskierroksen jälkeen. Sitten jos miettii, mitä se pahimmillaan voi olla, niin pahimmillaan sitten on luokkaa kokoomus ja SDP on niin yhdessä. Niin voi kuvitella, että jos kokoomus on hallituksessa, niin ei siellä kyllä näitä asioita kumoamaan lähdetä. Tietysti jos miettii, mitä ammattiliike voi tehdä näiden asioiden puolesta, niin kyllä se on tietysti jatkuvaa taustavaikuttaminen politiikkojen suuntaan ihan kaikissa puolueissa, ihan keskusta ja vihreitä myöten. Ja ennen kaikkea myös pitää näitä asioita julkisessa keskustelussa, että hei, nämä asiat on vähän kertakaikkisen pielessä, ja pitäisikö näille tehdä jotain, aivan varsinkin vaalien alle, että niistä tulisi vaalikeskusteluita. Eduskuntavaalit tietysti on aivan paras paikka. Joo, Super on ei-puolueen poliittinen liitto. Meillä on totta kai jäsenistöä, jotka on joidenkin puolueen jäseniä, mutta minä puheenjohtajana olen puolueeton ja minun poliittinen puolueeni on jäsen. Katson aina jäsenten näkökulmasta sitä ja edustettavien näkökulmasta. Ja kyllä mun mielestä tässä kohtaa ei ole realistista mihinkään muutokseen. Että kyllä tämä hallitus on nyt sen ilmoittanut ihan suoralla kädellä, että tämä on tässä ja näin ei edetä. Ja en usko kanssa, että muutoksia, mutta ensi keväänä on kunta- ja aluevaalit. Ja sitähän on puhuttu, että ne olisi niin sanotut palkkavaalit. Ja sen aika näyttää, mutta olen ymmärtänyt, että puolueella on haaste saada sinnekin ehdokkaita, koska aluevaalit on aika kova paikka mennä sinne vaikuttamaan ja yrittää saada vaikuttaa, koska asiat on aika isoja ja negatiivissävytteitä, niin miten sitä puolustamaan. Mutta se, että miten tästä tulevaisuudessa ehkä, niin kyllä se haastaa sen seuraavankin hallitusohjelman, koska ei varmasti lähdetä herkällä kädellä niitä muuttamaan. Toivoisin, että lähdettäisiin muuttamaan, mutta en usko, että poliitikot sitä tekee. Ja niin kuin olen sanonut, että itse teen vain taustavaikuttamista ja pyrin vaikuttamaan sillä viestillä, mitä meidän jäsenistö viestii minulle ja sitä kautta viedä sitä myös poliittisille päättäjille. Se, että kuunnellaanko, niin se on eri asia, koska se aito kuuleminen vaatii myös yhteistyötä. Joo, mä tuossa aikaisemmin sanoin, että näitä systeemitason muutoksia, joita tehtiin, niin mä en näe. Eli se oli tämä työtaisteluoikeus, paikallinen sopiminen ja tämä vientiteollisuus tai palkkamonttulaki. Mä en näe, että niihin tulee muutoksia. Mulla ei ole mitään sellaista näköpiirissä. Meillä ei tule niin vasemmistolaista hallitusta, joka lähtisi niitä muuttamaan. Tämä on niin kuin meidän poliittinen kartta on sen laatuinen. Ja minua hämmästytti esimerkiksi välikysymyskeskustelun yhteydessä, että demarit ja keskustan puheenjohtajat ilmoitti siinä, että kun toimittajat kysyivät, että oletteko valmis perumaan tämän palkkamonttulain, jos olette hallituksessa, niin ne vastasivat, että ei. Sen sijaan vihreät vassarit oli valmiita perumaan. Tämä niin kuin kertoo siitä, että millä tavalla suhtaa. Tässä jo mietitään seuraavien vaalien niin kuin käsikirjoitusta sinne. Miten sitten tämä poliittinen asia, niin tietysti STTK on puoluepoliittisesti myöskin sitoutumaton, ja me tehdään kaikkien puolueiden kanssa yhteistyötä, mukaan lukien perussuomalaiset. Eli mä tapaan säännöllisesti puolueiden puheenjohtaja, teen taustavaikutustyötä. Mun oma arvioni on, että kokoomus saa aina sen saman potin kuin ne saa. Niillä on uskolliset äänestäjät. Koti, uskonto, isänmaa, siinä on hyvä yhdistelmä. Ne tulee saamaan sen. Ja ne pitää kannatuksensa, nyt oli vähän tippunut vissiin, mutta se on niin, niin pientä. Se, mikä mua on hämmästyttänyt, on persujen kannatuksen pysyminen. Se on mun mielestä hämmästyttävän korkea edelleenkin, vaikka se on jonkun verran pudonnut. Että mikä ihme siinä on, että kyllä se on vaan kova juttu, että kun sanotaan, että me ei haluta maahanmuuttajia, me ei haluta auttaa kehitysapua, me halutaan saada kaljaa ja viinaa, tai viinejä kauppoihin ja halpoja hintoja ja halpaa bensaa, niin se sumuttaa kansalaisten käsityksen siitä, että me tehdään mittavan luokan sosiaaliturvaleikkauksia. Ja mä ihmettelen nyt, kun ihmiset, jotka nyt sen työttömyysturvan porrastamisen jälkeen jäävät työttömäksi, kun ne ensimmäisen kerran herää 8 viikon jälkeen, työttömyysturvasta lähtee se 20% pois, ja sitten vielä sen reilu puolen vuoden jälkeen 10% lisää. Jollei ne niinku yhtään herää, että ei helvetti, että
Täältä niin kuin viedään meiltä niin kuin merkittävästi rahaa. Samanaikaisesti lapsikorotuksista ollaan luovuttu, asumistuesta leikataan, verotuksessa suositaan suurituloisia. Niin on se nyt ihme, jollei ala yhtään niin kuin vaikuttamaan näihin tuloksiin. Sitten tietysti toi KD:han on hallituksessa aina, kun se sinne pääsee, ja ruotsalaiset on tyytyväisiä, kun kaikki on sama po svenska ja nuuskaa saa jumalauta jollain mentolilla, niin, tai mitään on niitä tyynyjä. Et tämähän on niin kuin se pelin henki, että tässä on, kokoomus on tietyllä tavalla mun mielestä perussuomalaisten panttivanki. Mä tunnen Petteri Orpon parikymmenen vuoden takaa, ja mä uskon, että perinteinen kokoomus, sivistysporvaripuolue, olisi ollut varmis painostamaan EK:ta esimerkiksi näissä tietyissä työelämäkysymyksissä ja neuvottelupöytään. Mutta ne on persujen vanki. Jos ne on siitä tinkinyt, mitä hallitusohjelmassa lupataan tai sanotaan, niin sen jälkeen perussuomalaiset olisi vaatinut jotain lisää. Tämähän on kauhun tasapaino tietysti. Että jotenkin näin mä sen näen. Se, mitä AY-liike pystyy tekemään, niin se on tietysti, että me tehdään sitä taustatyötä ja viedään meidän jäsenistön sanomaa eteenpäin. Ja tietenkin pyritään niin kuin vaikuttamaan sillä tavalla, että semmoiset niin kuin palkansaajia, työttömiä, heikompiosaisia kohtaan myönteiset puolueet pärjäävät seuraavissa vaaleissa. Mä voisin lisätä tuohon, kun Antti edustaa sitä minun keskusjärjestöä ja olen siellä liittona, niin totta kai mekin viestitään keskusjärjestölle niitä meidän omia tavoitteita ja sellaisia, mitä he voi myös viedä yhtenäisesti sinne, että totta kai me teemme omana itsenäisenä liittona taustatyötä, mutta keskusjärjestöön myös viestimme sitä, mitä he vievät sitten eteenpäin, että sillä lailla voisin sanoa, että se yhteistyö on niin kuin tosi hyvää meidän myös sisällä, että pystymme viestimään, että myös tuomaan niitä meidän vivahde-eroja ja niitä erilaisia asioita, mitä sitten tavallaan ollaan asiantuntijoita niissä. Kiitokset kommenteista ja hyvästä lisäyksestä. Tämä onkin kiinnostava kysymys sitten, kun yleisökeskusteluun siirrytään, niin siihenkin voi näkemyksiä esittää, että mitkä kaikki tekijät vaikuttavat esimerkiksi ihmisten äänestyskäyttäytymiseen vaaleissa. Että kuitenkin, jos miettii jo AY-liikkeen tavoitteita, mihin pyritään, niin ne on sellaisia teemoja, jotka kerää kyllä hyvin laajaa suosiota ihmisten keskuudessa. Mutta sitten mitkä tekijät vaikuttaa siihen, miten ihmistä äänestää tai kun jättävät äänestämättä, niin se on aika iso kysymys kyllä. Ja tietenkin se, mitä esimerkiksi voin sanoa SKP:n AY-ryhmän puolesta, niin ollaan paljon pidetty esillä ja keskusteltu, on se, että paitsi että pitää tietenkin heikennyksiä vastustaa, pitää olla tiukka linja siinä, että sanomme ei heikennyksillä, ei sellaiselle suunnalle, joka vie kehitystä taaksepäin. Meidän pitää päästä ihan reilusti eteenpäin ja suunnata niin kuin tulevaisuuteen sitä katsetta myöskin poliittisissa toimissa. Niin tarvitaan tietenkin uusia avauksia ja uusia ideoita ja niitä niin kuin ajatuksia siitä, että millaisia saavutuksia voisimme seuraavaksi saada aikaan, jolloin näkökulma ei jäisi heikennysten vastustamiseen, vaan uusien saavutusten edistämiseen ja vaihtoehtoihin. Niin seuraava kysymys koskisikin sitä, että millaisia vaihtoehtoja teillä tähän niin kuin nykyiselle kehitykselle, nykyiselle suunnalle on ja visioita, ja onko näitä vaihtoehtoja teidän mielestänne onnistuttu tuomaan riittävästi esiin? Ja voidaan vaikka aloittaa Antista tällä kertaa. No, sanotaan näin, että meillä on vaihtoehtoja, eli meillä on vaikkapa tähän nykyisen hallituksen menoon, niin meillä on selkeästi vaihtoehtoista talouspolitiikkaa. Meillä on pääekonomisti Patrizio Laina, joka on tuonut hyvin voimakkaasti esiin sitä, että tämä kansalaisten pelottelu tällä EU:n alijäämämenettelyllä, niin se on semmoinen ase, jolla lyödään koko aika. Ja aina kun me puhutaan valtion veloista ja valtion veloista maksettavista koroista, niin kukaan ei puhu koskaan valtion saamista korkotuotoista, koska Suomen valtiolle ollaan myöskin velkaa. Tämä on semmoinen hyvin mielenkiintoinen asia, jota ei yleensä oteta huomioon. Sitten meillä on ollut tästä verotuksesta, koska me nähdään, että meillä ei ole mahdollisuutta verotuksen keventämiseen niin kuin tässä tilanteessa. Ja me ollaan esitetty muun muassa verotuksessa täysin, että meidän pitäisi listaamattomien yhtiöiden osinkotuloihin
puuttua. Meidän pitäisi miettiä varallisuusveroa, meidän pitäisi miettiä pääomaveroa, meidän pitäisi miettiä sitten EU-tasolla erilaisia veroratkaisuja, että nämä on tämmöisiä. Me ollaan esitetty keskustelun avaus jo vuonna 2017 lyhennetystä työajasta, eli jos työpäivä olisi, työviikko olisikin 4 päivää, että kyllä me tämän tyyppisiä pyritään, mutta nämä yleensä jää nämä AY-liikkeen esittämät avaukset, niin me ei saada niitä läpi tai sitten niille vähän niin kuin nauretaan, että tämä on silleen niin kuin hankala tilanne. Sitten ehkä toinen asia, mistä mä oon sanonut monta kertaa, kun sä mainitsit AY-liikkeen niin kuin saavutuksista, niin meillä on aivan liian paljon ihmisiä joukossamme, siis AY-liikkeessä niitä, jotka niin kuin perustelee AY-liikkeen olemassaoloa sillä kunniakkaalla historialla, joka on niin kuin kiistaton. Me ollaan saavutettu paljon, mutta se ei niin kuin tänä päivänä auta, että me katsotaan peruutuspeiliin, vaan ei nuorille kannata mennä sanomaan, että me tehtiin ennen 6 päivää viikossa töitä, kun en ole koskaan itse kokenut sitä eikä ne ole nähnyt. Me ollaan tapeltu niistä tai jostakin vanhempainvapaista. Ne on kiistatta meidän saavutuksia, mutta ei niitä oteta, ne on ikään kuin itsestäänselvyyksiä. Ja mä oon useasti sanonut, että jos AY-liike perustettaisiin tänään, niin sitä ei perustaisi tämänhetkiset jäsenet, jotka pääsääntöisesti niillä on vakituinen työsuhde, kokonaikainen työ, säännöllinen palkka, vähän isompi tai pienempi, mutta niillä on elämä kohtuullisesti niin kuin hyvin. Sen perustaisi tämmöinen uusi prekariaatti, joka tekee silpputyötä, jolla ei ole vakituista työsuhdetta, jolla ei ole vakituisia tuloja. Nehän olisi ne, jotka nousisi barrikaadeille. Ja tästä ei kaikki niin kuin tykkää, kun näin sanoo, mutta näin se vaan on. Eli kyllä meidän pitäisi pystyä niin kuin puhuttelemaan tämmöisiä ja saatava mukaan tämmöisiä Jirejä ja Eemeleitä ja tämmöisiä nuoria ihmisiä. Onhan tämä niin kuin surullinen, että tämä AY-liikkeen kuva on tämmöinen meikäläisen näköinen vanha ukko, joka niin kuin horisee. Että kyllä sinne pitää saada nuoria ja nuorille pitäisi antaa tilaa, koska ne tuo sitten sitä uusia ajatuksia ja sitten ihan oikeasti, että mitä se työelämä on tänä päivänä. Tuohon oikeastaan helppo jatkaa, kun tuolla itse toimin vielä keväällä paikallisella tasolla, niin kyllä se vaan on näin, että jos me ei saada niitä nuoria sinne mukaan ja miettimään sitä tulevaisuutta, niin ei Antti onneksi nyt vielä ihan kalkkeutunut ole, että kyllä sillä virtaa piisaa vielä, vaikka muille jakaa. Päivi sanoo sen takia, kun olen hänen keskusjärjestön puheenjohtaja. Kiitos. Mutta se, että kyllä meidän pitäisi niinku tulevaisuuteen suunnata sellaisella pitkäjänteisyydellä ja ei poukkoilevalla politiikalla, ja se, että esimerkiksi miten voidaan vaikuttaa, niin totta kai itse oma tehtäväni on sote-alalle ja varhaiskasvatusalalle vaikuttaa niihin asioihin niin kuin ehkä viestinnällisesti juuri esimerkiksi henkilöstömitoitus, mikä meillä tällä hetkellä on framilla. Eli jos tarkoitetaan sitä, että 0,65 lasketaan henkilöstömitoitusta 0,6, ja Petteri Orpo sanoi, että se on vain desimaali. Sen desimaalin takana on ihminen. Ihminen, joka tekee sitä ikäihmisten hoivatyötä. Niin mun mielestä se on aika ikävää sanoa pääministerin suusta, että se on vain desimaali. Se on muutakin kuin desimaali. Mutta se, että siihen vielä otetaan mausteeksi teknologiaa. Me emme tiedä teknologiasta vielä tällä hetkellä ikäihmisten parissa, mitä se tarkoittaa ja muuta. Et sen takia semmoista pitkäjänteistä arvioivaa tekemistä täytyisi välillä ja pysähtyä miettimään, että mitä tämä tarkoittaa siellä työelämässä. Tässä mennään aika kovalla junalla koko ajan. Minäkin hyppäsin tähän liikkuvaan junaan elokuussa ja tässä yritän hahmottaa sitä, mutta pakko on vaan koko ajan viestinnällisesti viestiä sitä, että mitä ei saisi tehdä tai mitä voisi tehdä toisin. Että kyllä meidänkin niin kuin täytyy löytää vaihtoehtoja. Sitä viestiä yritän viedä myös paikallisesti, koska itse tiedän, että nuorten mukaan tuleminen ei ole sitä, että se on semmoinen salainen kuppikunta, missä juodaan kahvia eikä kerrota asioita, että nämä ei kuulu sulle. Vaan sekin pitää avata, niin kuin Antti hyvin kuvasi, historia on tehnyt hyviä asioita, mutta ei mennä menneisyyteen, vaan katsotaan tulevaisuuteen, millainen se on. Meidän sote-alalla on juuri nämä määräaikaisuudet, keikkatyö on sitä tiettyä sukupolvea, ja sen takia on tärkeää, että myös huomataan heidän asiat ja muut tämmöiset, mitä he haluaa, niitä työelämältä. Tätä kautta sitten yrittää niin kuin vaikuttaa ja ottaa mukaan, mutta ei sanota, että hei, ette te osaa mitään. Niin se on musta ikävä asenne. Meidän pitää myös muuttaa se asenne katsomalla peiliin itsekin
että miten haluamme muuttaa myös sitä työelämää ja yrittäjän tulevaisuutta. No, kiitoksia. Tietysti ylipäätänsä minkälaista suunnanmuutosta sitä toivoisi, niin ylipäätänsä semmoinen, missä työntekijä nähdään hyödyllisenä osana yritystä eikä pelkkänä kulueränä ja kasvun mahdollistajana. Ja sitä kohdellaan hyvin, sillä ylipäätänsä työntekijä, joka kokee olevansa arvostettu, niin yleensä on myös sitten työnantajallekin tehokkaampi. Ja sitten tietysti, jos myös miettii, mitä nyt tavoitteita konkreettisesti haluaisi olla, niin voisi katsoa tämmöistä pohjoismaalaista mallia siinä mielessä, että esimerkiksi vaikka Ruotsissa on työntekijäpuolella toi riitatilanteissa tulkitsemisoikeus. Ja esimerkiksi vaikka jo 25 henkilön yrityksissä on työntekijäedustus. Ja tietysti tämä nyt on tavallaan hyvä, että täälläkin nuoret nostettiin, koska kyllähän se on siinä mielessä kyllä liittyen sinne pitää ehdottomasti panostaa, sillä on päivän selvää, että tällä hetkellä eläkkeelle menee aivan järkyttävästi ihmisiä, korkeasti järjestäytyneitä ihmisiä. Kyllä tavallaan, ja kun missä nuorelle välttämättä itsestäänselvyys on, että liittoon pitää kuulua, kyllä se pitää perustella, ja kyllä se jonkun täytyy käydä kysymässä häneltä, että haluatko liittyä liittoon, ja vähän osata sanoa, että minkä takia tänne kannattaa liittyä, ja minkä takia kannattaa palkasta vähän sitten maksaa pois. Ja kyllä tietysti ylipäätänsä nuorten toimintaan liittojen tulee ja kannattaakin panostaa kaikilla tasoilla, koska kyllä nuoria tarvitaan niin jäseninä kuin aktiiveina, koska eihän se tavallaan, kun ihmisiä poistuu täältä AY-kentältä, niin ketkä sitä yhdistystoimintaa siellä sitten pyörittää millään tasolla ja ketkä on sitä edunvalvontaa pyörittämässä ja sitten ylipäätään sitä on jäseniä, kelle sitä edunvalvontaa tarjolla. Saanko mä sanoa, Jyri, yhden asian? Mä unohdin sanoa, että mun mielestä me ollaan pyritty viestimään niin kuin tätä naisten asemaa työelämässä niin kuin tosi voimakkaasti, mutta se tuntuu vaan siltä, että se ei mene niin kuin läpi. Ja mä otan nyt kolme esimerkkiä, mikä mun mielestä tämä hallitus, tämä tekee todella hallaa nuorille, naisille ja ennen kaikkea perhepolitiikalle. Siinä on kolme asiaa ja näistä ollaan ihan hiljaa. Kukaan ei halua niin kuin sanoa. No ensimmäinen on tämä vientimalli, me ollaan nyt siitä puhuttu, okei, tuomitaan sinne palkkaan. Toinen on se, että me ollaan helpottamassa irtisanomista. Ennen oli asiallinen ja painava syy, nyt otetaan uusi, toinen pudotetaan pois, mikä tarkoittaa sitä, että on helpompi henkilökohtaisesti irtisanoa työntekijä. Ja siihen tullaan hakemaan uusi oikeuskäytäntö, että mitä se tarkoittaa, mutta se vie omaa aikansa. Ja kolmas on se, jota moni ei niinku ole oikein hiffannut, että me ollaan tekemässä voidaan tehdä määräaikaisia työsuhteita ilman perusteita. Tämä tarkoittaa sitä, että jos nainen tulee esimerkiksi raskaaksi, meille tulee, ei sen työsuhdetta enää jatketa sen vuoden jälkeen. Meillä on lukuisia todistettavia tapauksia perhevapaa- ja raskaussyrjinnästä. Ja tämähän tarkoittaa, samanaikaisesti me ollaan huolissamme alhaisesta syntyvyydestä, ja hallitus puhuu, että pitäisi tehdä, ja sitten toisella kädellä tehdään ihan toisenlaisia asioita. Meillä on huomattava määrä nuoria naisia, jotka sanoo, että kun he ovat olleet määräaikaisessa työsuhteessa ja kun se päättyy, he ovat raskaana, heitä ei jatketa, vaan otetaan toinen henkilö määräaikaiseen työsuhteeseen. Eli meillä on tässä menossa tämän tyyppinen niin kuin ympyrä, jota ei niin kuin ihan tajuta, että tämä on tosi huono tämä hallitusohjelma naistyöelämän tasa-arvon, sukupuolten väliselle tasa-arvon. Tärkeä kommentti siinä, yhdyn asiaan. Tämä pitkäjänteisyys, mikä nousi tässä myös Päivin puheenvuorossa esiin, niin on mielestäni kyllä äärimmäisen tärkeää. Ja ylipäätään siis, jos miettii ihan päätöksentekoa ja yhteiskunnallista kehitystä, niin täällä Suomessahan välillä tunnutaan ajattelevan, että meidän päätöksenteko asioiden hoito on hirveän edistyksellistä ja kehittynyttä, mutta se, että kuinka lyhyellä tähtäimellä ylipäätään päätöksentekoa tehdään, että kaikki semmoiset niin kuin pidemmän tähtäimen tavoitteet ja pidemmät suunnitelmat, niin
tehdään niin kuin hyvin epävarmasti ja ne on myös hyvin epävarmoja niin kuin tietenkin poliittisesti, että mitä niille tapahtuu. Tässä on paljon hyviä ja paljon huonoja puolia, mutta jotenkin tämä pitkäjänteisyys pitäisi kyllä saada paremmin lyötyä läpi niin kuin yhteiskunnallisessa keskustelussa semmoisena niin kuin uskottavampana vaihtoehtona, että juuri tämä niin kuin lyhytnäköinen politiikka, missä katsotaan aina vain paria, kolmea, neljää vuotta eteenpäin, niin on se, jota pitäisi pitää täysin käsittämättömänä ja täysin mahdottomana ajatuksena, eikä sitä, että pystyttäisiin katsomaan niin kuin kunnolla vakaasti ja rauhassa ne, että mitkä vaikutukset milläkin asialla tulee olemaan, ja se, että jos nostetaan ajatuksia, niin niitä ei ikään kuin tuomittaisi utopistisena ensimmäisenä, vaan lähdettäisiin käymään siitä ihan reilua keskustelua, mietittäisiin, että miltä tämä asia näyttäisi niin kuin tulevaisuuden näkövinkkelissä, vaikka se nyt näyttäisi jotenkin täysin poissuljetulta. Ja täällä kun Antti nosti hyvin esiin tämän työajan lyhentämisen, ja se on täällä kysymyksissäkin mulla mainittu, niin voisin kysyä tässä kohtaa tosiaan siitä vielä tarkemmin, että mitä mieltä olette tällaisista lyhyemmän työajan aloitteista, millaista keskustelua olette siitä käynyt ja miten arvioisitte, että se vaikuttaisi työntekijöiden hyvinvointiin ja AY-liikkeen tavoitteisiin. Ja sanon tähän kohtaan vielä sen, että tosiaan SKP:llä on ollut jo pitkän aikaa tämä työajan lyhentämisen tavoite yhtenä niin kuin kärkialoitteena. Ja me ollaan juuri tässä hiljattain päivitetty meidän niin kuin lakialoite tästä, eli meillä on tämmöisellä parempi työaika nimellä kulkeva lakialoite, jossa tuodaan esiin niin kuin tämän asian taustaa ja etuja ja arviointia, ja siinä on sitten ihan tämmöinen konkreettinen tavoite työaikalainsäädännön muuttamisesta niin, että työaika olisi 6 tuntia päivässä, 30 tuntia viikossa ansiotasoa alentamatta. Mutta millaista keskustelua te olette käyneet omissa porukoissanne ja muiden kanssa, niin otetaanko vaikka Eemeli siitä ja sitten eteenpäin. Kiitos. No, kyllähän lähtökohtaisesti tuo niin on erittäinkin kannattava ajatus, sillä kyllähän se nyt on aika musta oudoksuttavaakin, että käytännössä yli 100 vuoteen meillä ei ole työaika vähennyt Suomessa. Kyllähän sitä on maailmalla ja Suomessakin paljon esimerkkejä, että sitten vaan se lyhyempää, mitä ollaan töissä, niin siinä useasti on käynyt sillä tavalla, että työteho on siltä määrin tehostunut, että se käytännössä on kannattavaa. Ja siinä mielessä vaikka työaikakin, niin kyllähän se on siinä mielessä ammattiyhdistysliikkeen tavallaan ydin asiaa työehtojen parantaminen, että se aivan täysin kuuluu ammattiyhdistysliikkeen pöydälle tämmöisten asioiden ajaminen. Mutta tietysti esimerkiksi vaikka meilläkin, aina kun tulee tessineuvotteluita, niin tulee yleisiä kyselyitä, että mitä kaikkea nyt halutaan ennen kaikkea ajaa neuvottelussa, että pitääkö ne palkkaa vai jotain muuta ehtoa, vaikka työaikaa. Minusta olisi kyllä sinänsä ihan mielenkiintoista nähdä ylipäätänsä, että mikä suomalaisten ylipäätänsä, vaikka niin keskivertokansalaisen ajatus tästä on, koska voisi nähdä niin kauan kuin vastatte just sitä mieltä, että nyt on pakko saada, vaan ne tyytyy siihen pitkään työaikaan, niin todennäköisesti sitä ei tulla hullua myöskään ajamaan läpi. Tässä melkein takaa vaatisikin sen, että sillä olisi yleismaailmallista kannatusta, vaikka toisaalta kyllä en kuvitteli sitä hirveän vaikeaa olisi löytää, koska kyllä sillä on merkittävä ero ihmisen vapaa-ajan kannalta ja jaksavuuden kannalta, että onko se työpäivä 2 tuntia lyhyempi vai puuttuuko sitä kokonaan se 1 päivä. Miettii vaikka mielenterveysongelmia, mitkä on hyvin valitettavasti jatkuvassa kasvussa ja aivan varsinkin nuorten osalta, niin kyllähän se on päivän selvää, että kyllä se huomattavasti siihen auttaisi, jos olisi enemmän vapaa-aikaa ja aikaa hoitaa omia asioitaan. Kyllä siinäkin, pelkästään siinäkin kohtaa, että miettii yhteiskunnalle tulevia kustannuksia näiden mielenterveysongelmien kannalta. Pahimmillaan se sitten johtaa siihen, että henkilö enää ei ole enää työkykyinenkään, niin kyllä senkin kautta se pitää olla huonommin suuri. Niin kyllä nyt uskoisin, että taloudellisesti niin se ei olisi Suomelle haitallista. Joo,
Meillä nuo TES-neuvottelukyselyt aina kun tehdään, niin tämä ei kyllä nouse meillä, mikä on mielenkiintoista, että sote-alalla, mutta ehkä se johtuu siitä, että sote-alalla me tehdään jo mahdollisuus osa-aikaista työaikaprosenttia tehdä juuri siitä jaksamisen näkökulmasta, mutta totta kai sitten se palkka pienenee. Se on varmaan se, että voisin niin kuin ihan hyvin ajatella, että meidän jäsenistö näkisi sen, että teet osa-aikaista työaikaprosenttia, mutta palkka pysyy samana, niin varmasti olisi kannatettava. Me ei olla sillä lailla sitä ehkä keskustellut meidän jäsenistön keskuudessa, koska se ei ole noussut sieltä selkeästi, kun meillä on näitä työssä jaksamiseen olevia asioita paljon niin kuin tehty ja tehdään koko ajan ja huomioidaan. Me tehtiin super viime keväänä sellainen kysely meidän jäsenistölle, ja siellä nousi juuri tämä pieni palonpilkku siitä työssä jaksamisessa, kun työnantaja tuki sitä työssä jaksamista ja antoi tehdä sitä työtä omalla tavalla ja tehdä sitä niin kuin työtä sillä omalla vaikuttavuudellansa, niin se niin kuin auttoi siihen jaksamista, mutta varmasti on kannatettu, niin kuin Antti totesi, että he on tehnyt aloitetta tässä, mutta tämä on varmaan sellainen keskustelu, mikä ehkä pitää käydä yhteiskunnallisesti enemmän, koska tämä ei välttämättä ehkä meidän Suomen työkulttuuriin sillä lailla istu ehkä heti sillaisenaan, että se vaatii aika paljon keskustelua ja vuorovaikutusta, mutta meillä tämä ei ole noussut esimerkiksi tällä hetkellä superissa ainakaan sillä voimakkaasti edes. Aina pieniä vivahdeita. Joo, tuosta on helppo jatkaa, niin kuin Päivi sanoi, että tämä on mun mielestä enemmän semmoinen koko yhteiskuntaa käsittelevä asia, ja meillähän on nyt, sitten täytyy muistaa, että meillä on myöskin työehtosopimuksia, joissa on sovittu lyhyempiä työaikoja, että tässä on niin kuin vaihtelua aika paljon, mutta mä taas niin kun katson sitä isoa kuvaa ja historiallisesti, aina pitää niin kuin ymmärtää, että jos me katsotaan viimeistä 100 vuotta vaikkapa, niin työn tuottavuuden parantuminen on näkynyt kahdella tavalla palkansaajille. Se on näkynyt toisaalta palkankorotuksina ja toisaalta työajan lyhentymisenä. Nämä on niin kuin kaksi asiaa. Tässä on meillä hirveä haaste vaan nyt, että meidän työn tuottavuus, se on ihan sama, että ollaanko me palkansaajan puolella vai työnantajan puolella, niin valitettavasti meidän työn tuottavuus on polkenut paikallaan viimeiset 15 vuotta. Eli sieltä ei oikein saada niin kuin apuja siihen työajan lyhentämiseen. Ja tämä jakaa varmasti paljon niin kuin ihmisten mielipiteitä, että on sitä mieltä, että ei ole. Ja on näitä vanhan kansan ihmisiä, jotka on hiihtänyt kesät, talvet, suksilla kouluun ja töihin ja ties mihin. Niin elämä on ollut kovaa ja ankaraa ja raskasta, niin niiden mielestä tämmöiseen ei kuulu puhua. Mutta mä niin kuin ajattelen sillä tavalla, että kyllähän meillä pitää olla tavoitteita ja unelmia. Että jos ei meidän edeltävät sukupolvet olisi unelmoinut esimerkiksi aikanaan naisten, niin Suomen yhtenäistä ja äänioikeutta, että naisetkin saa äänestää. Ne unelmoi siitä ja ne teki sitä ja sen eteen töitä, niin se toteutui. Sama asia, mä kuulun siihen ikäluokkaan, joka on käynyt maksullista oppikoulua. Joku on tässä salissa varmaan myöskin sitä luokkaa. Mä tuun vaatimattomista olosuhteista, mä olin niin kutsuttu vapaa-oppilas. Eli koulussa ilmoitettiin ilmoitustaululla, että näiden köyhien perheiden lapset on vapaa-oppilaita, jolloin sitten ilkuttiin siitä, että eikö teillä ole rahaa. Sitten oli toinen asia, että mä oon kuulunut siihenkin porukkaan, että tilattiin monoja. Joku muistaa senkin ajan. Silloin meidän esi-isät, ne unelmoi siitä, että olisi maksuton koulutus. Sitä pidettiin täysin mahdottoman ajatuksen. Meille tuli maksuton koulutus ja meille tuli peruskoulujärjestelmä. Eli onhan näitä unelmoitu. Myöskin mä kävin aikanaan kansakoulua 6 päivää viikossa. Lauantai tuli koulupäivä. Isä ja äiti oli töissä lauantai. Ne haki 5 päivästä työviikkoa. Sanottiin, että se on täysin mahdoton. Työnantaja sanoi aina, että se on täysin mahdoton. Mutta se toteutettiin. Ei suomalainen yhteiskunta kaatunut siitä. Sekin oli unelma, joka toteutui. Niin mun mielestä tämä, että me voidaan niinku ajatella ainakin sitä, että meillä pitää olla unelmia. Ja toisaalta sitten, että onko niinku konkreettisesti mahdollisuuksia. Mä en usko, että tämmöinen joustava työaika, että se edes tulisi kaikkiin mahdollista. Mutta myöskin meidän pitää niinku miettiä yhteiskuntana, että me voidaan aina kehittää asioita niinku heikommallekin mukaan. Että kyllä mä jotenkin ajattelen, että itse ainakin, että tämä pitää esillä keskustelussa. Mun mielestä on hienoa, että sitä pidetään. Siitä muuten keskustellaan Ruotsissakin. Mä olin toissa viikolla Ruotsissa semmoisessa joustavan työajan seminaarissa puhumassa
ruotsalaisten kanssa, ja siellä keskustellaan tällä hetkellä lyhennetystä työajasta. Mutta ne ei halua tehdä, kuulkaa, sitä lainsäädäntöä. Ne haluaa tehdä sen yhteistyössä työnantajan kanssa, koska siellä on eri tavalla kuin Suomessa. Ei työnantaja eikä työntekijä osapuoli ei halua, että lainsäätäjä suinkaan surmin puuttuu työelämäasioihin, vaan siellä sovitaan. Kiitos. Kiinnostavia näkökulmia ja näkisin, että parempi työaikatyön lyhentäminen ja monet muut niin kuin avaukset ja aloitteet on sellaisia, että niistä on mahdollista löytää niin kuin erilaisia kulmia, miten lähestytään eri aloja ja eri ihmisryhmiä. Eli muistelen tuossa oman liittoni eli Ammattiliitto Proon jäsentutkimusten tuloksia, niin siellä esimerkiksi nousi juuri sitten esiin se, että toivottiin sitä lisääntyvää vapaa-aikaa ennemmin kuin niitä maltillisia palkankorotuksia, mikä sitten peilaa sitä, että proolaisissa ammateissa ja aloilla niin on monesti se tilanne, että se palkka on ihan ok ja ihan riittävä, jolloin sitten se niin kuin maltillinen palkankorotus ei välttämättä ole se ykköstavoite, mihin jäsenistö haluaisi sitoutua, vaan että siinä voitaisiin miettiä jotain muuta kulmaa, mutta sitten on aloja, joissa toimeentulo- ja palkkakysymykset on aivan niin kuin elintärkeitä. Mulla olisi tässä vielä yksi kysymys panelisteille ja sitten voitaisiin siirtyä yleisökeskusteluun, niin nyt kannattaa pohtia, että mitä haluaisitte täältä kysyä ja mitä kommentoida. Kaikkia näitä edellä käytyjä aiheita voidaan kommentoida ja niistä kysyä ja sitten ihan uusia ajatuksia, asioita, mitä tässä ei vielä ole tullut esiin, niin mielellään saatte ottaa mukaan. Kysyisin teiltä vielä, että millaisena toimijana te näette ammattiliitot ja onko ammattiliitolle niin kuin luontevaa keskittyä niihin työelämäkysymyksiin, palkkoihin, työehtoihin, YMS, vai millainen potentiaali, millainen rooli ja tehtävä AY-liikkeellä olisi niin kuin ottaa laajemmin kantaa yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Me ollaan täällä festivaali puhuttu ja puhutaan lukuisista aiheista. Täällä on keskustelua esimerkiksi palestinaisten kansanmurhasta, täällä on sodan rauhan kysymyksistä laajemmin, ympäristökriisistä muun muassa. Niin millaista merkitystä AY-liikkeen niin kuin kannanotoilla ja avauksilla olisi niin kuin näihin muihin teemoihin kuin suoraan juuri niihin työelämäkysymyksiin? Ja voidaan aloitetaanko vaikka näitä Antin puolelta? No joo, jos mä kuitenkin jaan sen AY-liikkeen sillä tavalla, nyt kun täällä käydään keskustelua, niin keskusjärjestöjen ja liittotaso. Ja silloin kun me puhutaan liittotasosta, niin mun ymmärrykseni on se, että kyllähän siellä on ilman muuta selvää, että se ykkösasia on suoraan siihen palvelussuhteen ehtoihin liittyvä edunvalvonta, ja silloin luonnollisestikin tulee nämä perinteiset edunvalvontakohteet on ykkösasiana. Ja tämän lisäksi sitten kukin liitto. Liitoillakin on, täytyy muistaa, että meillä on hyvin erilaisia liittoja. Meillä on isoja liittoja, joiden resurssit on todella isot, isommat kuin keskusjärjestöissä, mutta sitten meillä on hyvin paljon pieniä liittoja, joissa on ehkä 2-3 ihmistä vaan töissä. Niin siellä on sitten tietenkin valtavan isot resurssit, että kuinka paljon ne voi ottaa osaa tämmöiseen yhteiskunnalliseen vaikutukseen. No sitten keskusjärjestötasolla, kun EK halusi lopettaa näiden kokonaisratkaisujen tekemisen ja keskusjärjestöt ei enää istu sitten siellä pöydässä, missä päätetään suomalaisen työn hinnasta, niin meille on jäänyt ennen kaikkea nyt sitten lainsäädäntöön vaikuttaminen, eli tämä niin kutsuttu kolmikantavaikuttaminen ja yhteiskuntavaikuttaminen. Ja silloin mun mielestä on luontevaa, että me otetaan kantaa epäkohtiin, joita on täällä meillä kotona. Siis kotimaassa me uskalletaan osallistua aktiivisesti yhteiskunnalliseen keskusteluun ja kyseenalaistaa näitä epäkohtia, mutta sen lisäksi sitten myöskin ihan tälleen globaalilla tasolla, että meillä on tällä hetkellä erittäin vaikea geopoliittinen tilanne maailmassa. Jos me katsotaan, meillä on Euroopassa, meillä käydään sotaa, jonka loppua ei ole näköpiirissä, se on todella surullista, mutta sotaa käydään niin lähellä kuin jossakin Kemissä täältä katsottuna. Eli tämä on todella vaikea tilanne. Euroopassa on muutenkin vaikea tilanne, koska siellä useissa vaaleissa ollaan valittu, tai kansat ovat päättäneet valita tämmöisiä ääriaineksia, joten siellä on niin kuin vaikeita
tämmöinen tämä poliittinen tilanne. Yhdysvalloissa on niin kuin mielenkiintoista, mitä siellä tapahtuu. No nythän ne ei valitse, aikaisemmin luultiin, että ne valitsee senilin ja hullun välillä. Nyt ne valitsee hullun ja kamalan välillä. Ja kamalan positiivisessa merkityksessä. Mutta sillä on iso merkitys. Sitten kauppasuhteet, käydään aika räikeitä kauppasotaa. Meillä on paljon tämmöisiä. Lähi-idän tilanne, josta mainitsit, se on erittäin vaikea, se on erittäin hankala. Kyllä mun mielestä meidän pitää pystyä näihinkin asioihin ottamaan kantaa. Ja esimerkiksi meillä oma eurooppalainen keskusjärjestöjen järjestö EAY niin ottaa hyvin voimakkaasti näihin kantaa. Eli kyllä mä näen, että tämmöinen keskusjärjestötasolla niin yhä enemmän se menee sinne kohti siihen kotimaista kolmikantavalmistelua lainsäädäntöhankkeisiin. Mutta sitten tähän yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen ja tavallaan yhteiskunnallisten puheenvuorojen käyttämiseen. Joo, Antti hyvin otti tuon kaksijakoisuuden, mikä on keskusjärjestön tehtävä, mikä on todella enemmän laaja-alaisempi kuin taas sitten liiton tason, niin kuin minulla on tärkeää, että ne jäsenten asioiden edun ajajana, eli palkkaus, työolot ja työhyvinvointi. Eli sillä tavalla, niin kuin, ja ottaisin vielä myös johtaminen siihen, koska sekin on tärkeää, että miten johdetaan, koska se vaikuttaa työhyvinvointiin ja muuhun, niin on siltä näkökannasta, mutta totta kai mekin teemme sitä yhteiskunnallista vaikuttamista liittona. Tärkeää on viestiä sitä meidän sitä spesiaaliasiaa, koska ei välttämättä keskusjärjestön Antilla, vaikka ruokitaanhan me sitä spesiaalia hänellekin, mutta ei ole sitä ihan täysin sitä meidän jäsenistön näkökulmaa ja muuta, niin meidän tehtävä on myös sitä viestiä niin viestinnällisesti kuin viedä sitten viestiä myös henkilökohtaisesti. Et sillä tavalla minusta tämä on hyvä tämmöinen kaksoisjako kuitenkin ollut keskusjärjestö kontra liitot, että liitot tekee sitten sitä omasta näkökulmasta, mutta keskusjärjestö on siinä mukana ja sitten keskusjärjestelmä on se oma roolinsa tuolla tietyissä pöydissä, että mun mielestä tämä on toimiva järjestelmä ollut niin kauan kuin itsekin ollut mukana tässä ja näen sen tärkeänä myös ehkä tulevaisuudessakin, että miettiä myös sitä, mikä on keskusjärjestöjen liittyen niin kuin fuusioyhteistyö ja muuta. Sitäkin kannattaa miettiä. Kiitos. No kyllä minun mielestä tavallaan niin ammatillisen liikkeen ydintehtävä on työehtojen parantaminen ja edunvalvonta. Ja minun mielestä ammatillisen liikkeen pitää aivan täysin se fokus siinä pitää, eikä tavallaan sitten lähteä muualle rönsyilemään ja unohtaa sen perustarkoitusta. Sillä tämmöinen, että me ydintehtävään keskittyminen mahdollistaa meille suuren jäsenpohjan. Tokikin ammattiyhdistysliike on osa solidaarista työväenliikettä, niin kyllä me nyt tietysti otetaan muunkin kantaa kuin pelkästään meina asioihin. Kyllä meilläkin tuossa SAK painava syy-kampanjassakin vaikka työttömienkin asiaa ajettiin. Mutta sitten tavallaan näkisin itse, että tämmöiset vaikka lähi-itään liittyvät, ja vaikka siis ylipäätään kaikki, mikä sitten jää tavallaan niin kuin selkeästi työelämän ulkopuolelle, niin se olisi sitten muiden tahojen asia enemmän pitää niistä meteliä, sitten poliittiset puolueet ja niihin muut organisaatiot, mitä tähän liittyy. Kiitos panelisteille, ja nyt pyytäisin nostamaan kättä ylös, minkälaisia kommentteja ja ajatuksia tästä tuli, ja mitä haluaisitte kysyä ja sanoa. Eli en ole ihan varma, kuka nosti ensimmäisenä käden. Olisiko siinä? Onko tässä järjestyksessä vai? Kiitos. Mä oon Heikki Ketoharju. Ja listalin tähän vähän ylös keskustelun aikana kaikkea, mitä sanoitte. Todella mielenkiintoisia puheenvuoroja. Kiitos niistä. Mä provosoiduin hyvällä tavalla teidän kommenteistanne. Ja kiitän siitäkin. Kun kysyttiin muutoksen mahdollisuuksia, te aika paljon pyöritte vaalien ympärillä. Ja mä haluan sen takia pitää pienen palopuheen siitä, koska minä en ole samaa mieltä siitä, että tämä muutoksen mahdollisuus työelämäpolitiikassa kohdistuu vaaleihin ennen muuta, koska me eletään lukuisien kansainvälisten kriisien aikaan, niin kuin Antti Palola mainitsi. Euroopassa on vaaleissa ollut lukuisia poliittisia maanjärjestyksiä viime vuosina, ikävä kyllä monesti äärioikeisto noussut. Mutta myös Suomessa, jos mietitään viimeisten 25 vuoden aikana, kuinka moni hallitus on nauttinut yli 50% kannatusta koko hallituskautensa ajan. Minun epäilys, että Sanna Marinin hallitus oli
nippanappa, pikkusen yli 50 pinnaa, ja siinä se suunnilleen on, mutta en ole tästä varma, joku voi tarkistaa. Mä oon silti sitä mieltä, että meillä siis erittäin iso epäluottamus itse asiassa tällä hetkellä on hallituksiin ollut kautta linjan. Ja sitten toinen kysymys on tämä vientimalli. No onko Suomen talous vientivetoinen? Onko se ollut siis vuosiin enää vientivetoinen? Kannattaako meidän enää puhua edes vientitaloudesta Suomessa ylipäänsä vai pitäisikö puhua kotimarkkinoista? Entä tämä koko kysymys tästä hyvinvointipalvelujen järjestämisestä, mihin superiedustaja viittasitte? Tämähän on siis sekä sosiaali- ja terveyspalvelut että päiväkotipalvelut on kriisissä. Kun syntyvyyden laskusta puhutaan, niin pitäisi muistaa se, että tällä hetkellä ne palvelut ei kerta kaikkiaan kannusta hankkimaan lapsia. Ja sitten on se toinen kysymys, joka etenkin täällä Helsingissä asuessa tulee, että onko mahdollista ihmisten olla töissä enää? Siis onko meidän päiväkodin työntekijöillä varaa asua Helsingissä? Onko meidän sairaaloiden työntekijöillä varaa asua Helsingissä? Eli kaikki tämä on tässä jotenkin niin kuin minun mielestäni nakertaa koko nykyisen politiikan pohjaa. Minä ajattelin, että hallitus kävelee heikolla jäällä koko ajan. Että ihmiset ei kerta kaikkiaan voi hyväksyä tämmöistä, eikä ne hyväksy tällaista, ja että jos löytyy joku purkautumiskanava tälle tyytymättömyydelle, niin voi tapahtua outoja asioita. Euroopassa se on viime vuosina tarkoittanut aika epäilyttäviä asioita, kuten jonkun AfD-puolueen nousu Saksassa, joka on äärioikeistolainen puolue. Mutta se voi tarkoittaa myös muuta, ja tähän mahdollisuuteen pitäisi pystyä tarttumaan. Ja yhden asian vaan huomautan, ja se on se, että liittojen jäsenten luottamus mediaa on heikko. Tutkimusten mukaan. Ammattiliittojen jäsenten luottamus media on heikko ja hyvästä syystä, kun katsoo, millä tavalla ammattiyhdistysliikkeestä puhutaan mediassa. Ja tämä ihmetyttää samaan aikaan ammattiliitot lakkauttaneet omia lehtiään. Monet. Minun liittoni on insinööriliittoma Akavalainen. Onneksi meillä vielä lehti on. Mitä siellä kirjoitetaan on toinen asia. Mutta olisiko aika keksiä jotakin ammattiyhdistysliikkeellä, kun nyt mediafestarilla ollaan? No, oma voimalehti ammattiyhdistysliikkeen jäsenillekö vai mitä tässä pitää tehdä? Mutta jos ei ääni kuulu porvarimediassa, niin jotain muutahan voi tehdä. Minä epäilen, että jäsenten tavoittaminen ja kannattajakunnan tavoittaminen tätä kautta voisi tuoda yllättäviä tuloksia. Mutta tämä vain yksi ehto. Haluatteko kommentoida tähän vai otetaanko vielä seuraavaksi? No, mä voisin siihen hyvinvointialueeseen tietenkin, kun se on oma sektorini ja olit ihan oikeassa siinä, että miten tulevaisuudessa eletään ja varsinkin täällä Helsingissä pääkaupunkiseudulla asuntojen hinnat ja palkka, kun ne ei kohtaa palkkalaahaa ja asunnot vaan karkaa käsistä. Ja tämä on meidän ollut huolena paljon. Me ollaan tässä nyt muutamaa blogia vähän mietitty liittona, että otettaisiinkin vähän tähän hyvinvointialueen malliin. On jo vähän ottanut viitannut, että pitäisikö sitä vähän miettiä vähän eri tavalla ja näin poispäin. Mutta se on totta, että meillä ei ole kohta varhaiskasvatuksessa niitä työntekijöitä, jotka tekee sitä työtä ja pitää huolen, että päiväkoti on auki, varsinkin pääkaupunkiseudulla. Itsekin olen asunut täällä pääkaupunkiseudulla, niin joudun valitettavasti muuttamaan sitten Kehä Kolmosen ulkopuolelle, kun ei opiskelijana ei silloin vain riittänyt rahat. Mutta se, että toi media, mä olen menossa ensi viikolla, mielenkiintoisen asian otit ja hyvä, kun otit meidän ensi viikolla tämmöiseen tilaisuuteen, missä on tutkittu juuri tätä mediaa ja siitä, miten puhutaan esimerkiksi sote-alasta. Ja se on mielenkiintoista nähdä, miten ne aina ne ikävät asiat nousee, kun meillä on myös hyviä asioita siellä. Mitä voitaisiin? Miten meillä on työyhteisöä, mitkä kehittää sitä työyhteisöä ja tapaa toimia ja muuta? Niin se oli mielenkiintoinen tulos. Mä en voi sitä tässä sanoa ääneen, mutta se nyt selvästi sanookin, että kun media puhuu aina vain negatiiviseen sävyyn, A-liike tai ihan mitä vaan, niin olet oikeassa siinä. Että sillä tavalla, mutta meillä onneksi tulee Superilla vielä lehti, se on haluttu ammatillinen lehti ja on iloinen siitä, vaikka tänä päivänäkin digilehdet on luettuja lehtiä, mutta jotkut haluaa vielä sen paperisen version ja itselläni on niin kauan kuin olen Superin jäsen 91 vuodesta ollut, niin kaikki lehdet on tallessa minulla, joten voin palata aina sinne, mitä kirjoitettiin 91 aikaan laman aikana, ei muuta näin. Tämä oli hyvä puheenvuoro sulta, se vähän niin kuin provosoit ja oli niin kuin tarkoituskin. Mä otan tähän hallitus ja kannatus, niin sillä ei ole mitään merkitystä sinänsä, että kannatus, vaalit ratkaisee. Meillähän on nähtävissä aina, että hallituksen kannatus tippuu, että se on, niin kuin, se on yllättävän hyvä, niin kuin mun mielestä tällä hetkellä, niin mä aikaisemmin sanoin, että se on yllättävän hyvä, mutta se ratkaisee niin kuin vaalit ja sen takia tämä poliittinen niin kuin vaikuttaminen on niin kuin tärkeää, koska se on vaikka tämän hallituksen kannatus olisi 10% kansalaisten keskuudessa, niin ei se mikään kaadu, jos hallitus pysyy yhtenäisenä. Että jos niin kuin Persus kestää merivettä, niin hallitus hallitsee, kunnes tulee
uusi hallitus seuraavien vaalien jälkeen. Se, mikä oli tärkeä mun mielestä siinä sun pointissa, että tässä aikaisemmin ei ollut sopivaa hetkeä ottaa esille, niin se, mistä mä oon niin kuin tosi huolissani tällä hetkellä Suomessa, niin on se, että me olemme hylkäämässä tämmöisen neuvotteluun, sopimiseen, konsensukseen perustuvan suomalaisen hyvinvointivaltion, jos semmoista termiä käyttäisin. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että meillä nyt heikommilla menee entistä heikommin ja hyvin menevillä menee aikaisempaa paremmin. Ja tämä tulee ruokkimaan vastakkainasettelua, tämä tulee lisäämään polarisaatiota. Mihin se niin kuin kanavoituu? Sä sanoit hyvin, Saksassa me ollaan nähty, että AfD siellä niin kuin on, mutta monissa muissakin maissa niin ne kanavoituu sitten niin kuin näihin ääriliikkeisiin. Ja tämä on mun mielestä semmoinen hyvin mielenkiintoinen asia, ja mä pelkään, että jos me jatketaan tällä tiellä, jos tämä on se tie, niin me mennään huonompaan suuntaan. Joo, Petra Pakkalen, Tiedonantajalehden päätoimittaja. Oli mukava kuulla niistä, kun oli vähän sinne niin kuin tulevaisuuteen pidemmälle maalailevia ajatuksia siitä, mitä pitäisi tehdä. Et siellä tuli semmoisia esille, mitä SKP:n AY-ryhmä on myös paljon esittänyt, sekä sitten niin kuin Eurooppa-tasolla Euroopan vasemmisto myöskin. Se on oikein hyvä. Ja sitten Tiedonantajalehdessä tietysti näitä asioita pyöritellään ihan niin kuin asiantuntijoiden äänellä ja aktivistien suusta. Täällä media nostettiin jo, ja näinhän se on, että tällä hetkellä se on niin pitkälti miljardöörien hallussa, noi tiedon välitys, ja mitkä nyt sitten ei ole suoraan valtiollisia, joissa kyllä niissäkin jonkin verran, varsinkin uutisten välityksessä, siellä kritisoitavaa on, mutta sehän aina sitten kumpuaa siitä, mikä milloinkin on se hallituspohja ja miltä eduskunta näyttää. Mutta mietin, kun on aika ahtaalle ajettu tällaiset pienemmät mediat, tiedonantaja niiden mukana, jotka kuitenkin me yritetään kertoa niistä positiivisista asioista sieltä työkentältä, ja sitten sitä juuri kentän ääntä ja liittotasolla niistä vaatimuksista ja kertoo, että mistä tässä no oikeasti on niin kun kysymys, kun sitten taas osa valtamedioista ottaa sieltä nimenomaan näitä, vaikka täällä oli esimerkkinä, että liitot toisillensa heittävät median kautta haukkuvia kommentteja, niin me tiedonantajassa ei pyritä siihen, vaan siihen, että nimenomaan saataisiin tätä, mitä täällä mainittiin, kollektiivista sitoutumista kasvatettua ja solidaarisuutta kasvatettua työväestön välillä. Ja siihen liittyy kyllä vahvasti myöskin sit se, että mitä me opitaan tästä yhteiskunnasta. Ja samalla tavalla, no meillä on täällä myös Demokraattinen sivistysliitto järjestäjänä, joka ottaa nimenomaan tämän niin kuin vapaan sivistystyön kannalta. Mutta kyllä mä näen, että tiedonantaja on siinä yhtenä tämmöisenä myöskin niin kuin opettajana. Kysymys ehkä nimenomaan se, että koska itse kyllä luotan yleislakon voimaan, mutta olen samaa mieltä siitä, että tällä hetkellä yhteiskunta ei ole niin kuin siihen kypsä. Mutta miten se saataisiin kypsäksi? Täällä on puhuttu niin kuin uusista liiton jäsenistä, nuorista, jotka tulee. Se on tärkeää, että tulee niin kuin liiton sitä omaa koulutusta siellä just edunvalvonnasta ja sitten siitä järjestötyöstä, mitä tarvitaan. Ei ammattiyhdistys toimi, jos ei opita ihan sitä perusjärjestön pyörittämistä. Mutta entäs sitten semmoinen yhteiskunnallisempi koulutus ammattiliittojen suunnalta uusille jäsenille, miksei vanhoillekin, mikä ei olisi päivän poliittista. Ja nyt mainitsen sanan, mitä vielä täällä ei ole sanottu, eli marksilaista, marksilaista niin kuin analyysiä tähän yhteiskuntaan, koska mä luotan siihen, että ihminen kun alkaa oivaltamaan sieltä sitä, että miten esimerkiksi pääomat liikkuu, mitä tarkoittaa lisäarvo, kenelle se lisäarvo menee, kun ihminen alkaa oivaltaa niitä, niin siinä alkaa näkemään paremmin sen,
mihin kannattaa lyhyellä aikavälillä pyrkiä. Mutta myöskin siellä pidetään mielessä sitten ne pidemmän aikavälin tavoitteet, jotka alkaa vaikuttaa sitten laajemmin yhteiskunnallisesti. No, tiivistän kysymyksen. Koska ammattiliittojen tai ammattiyhdistysten paikallisesti edes laittaa pystyy marksilaisia opintokerhoja. No mun on helppo vastata tähän näin, että mä olen itse aikoinaan nuorena radikaalina teinipoliitikkona niin istunut tämmöisissä opintopiireissä ja ehkä mä nyt niin kuin spontaani ajatus on siinä, että mä vaihtaisin sen Marxin vaikkapa Thomas Pikettiin, niin se voisi tämän päivän nuoriin upota paremmin, että ehkä jotenkin tällä tavalla. Sitten toinen juttu on se, että mä en usko tämmöiseen, mun täytyy sanoa kyllä, että tänä päivänä näihin opintopiireihin, että ihmisillä on niin, se pitäisi, tai sanotaan näin joo, mutta se pitää olla riittävän moderni tapa toteuttaa, ei semmoinen perinteinen, koska vapaa tästä ihmisten ajasta käydään niin valtavasti kamppailua. Tämä on mun mielestä semmoinen iso asia. Sitten mun on pakko jatkaa tähän, että toi hyvää pohdintaa, mitä sä sanoit ylipäänsä, tämä ei ole enää vastaus kysymykseen, vastapohdintaa. Me eletään nyt tällä hetkellä semmoista hyvin yksilöllistä aikaa, tämmöinen individualismi versus kollektivismi, niin se, että kollektivismi ei ole se muotisana, vaan on semmoinen yksilöllisyys, ja luotetaan siihen omaan yksilölliseen voimaan, ja minä pärjään, ja kyllä minä tästä selviydyn. Ei katsota sitä, että jos naapurilla menee heikommin, niin hei, otettaisiin sitä naapuria kädestä kiinni, ja sanotaan, että me ollaan niin kuin ajamassa tätä, ja tämä valitettavasti myöskin näkyy jonkun verran tämmöisessä järjestäytyneessä AY-toiminnassa. Ja se on vaan mun mielestä, mutta sitäkään ei pidä ketään syyllistää. Se on tämä ajan henki on tämän tyyppinen. Me eletään hyvin semmoista yksilöllistä aikaa ja vahvojen aikaa. Ja se semmoinen kollektiivinen huolehtiminen yhteiskunnan ja lähimpien heikompi osasista, se ei ole nyt muodissa. Joo, meillä on ensi vuonna kampanja, että yhdessä tekeminen. Meille tuntuu, että meidän paikallisen, meillä on ammattiosastoja, niin ne vaan niin kuin eriytyy toinen toisistaan, että eivät tule takaisin, niin me yritetään nyt saada sitä ehkä liikkeelle, ja se lähtee ihan pienistä askeleista, mutta toivotaan, että se kantaa edes jotakin, koska tänä päivänä tarvitaan toinen toisiamme. Yksin ei tätä hommaa, vaikka Antti tuossa vähän oli, niin ainakin AY-liikkeessä ja ammattiosastoissa meidän paikallisesti huomataan, että ei mennä kysymään siihen seuraavalle ammattiosastolle, että hei, tuutteko te mukaan tekemään, kun se voimavara olisi se yhdessä tekeminen. Niin meillä on ensi vuonna tämä teemana ja yritetään saada, että ammattiosastot ymmärtää sen merkityksen, mikä tänä päivänä siellä vaaditaan paikallisesti, ei yksin vaan yhdessä. No kyllä, ja sinänsä lähtökohtaisesti varmasti on mielenkiintoinen ajatus, että olisi tällaisia yhteiskunnallisia keskusteluja, mutta tietysti kun ammattiyhdistysliikekin nyt on, ammattiyhdistysliitot varmasti ovat puoluepoliittisesti tavallaan sitoutumattomia, niin tavallaan sen pitäisi olla siinä mielessä mahdollisimman neutraali, että ei se tavallaan niin kuin voi tavallaan olla semmoinen, että kokee, että siellä jotain tiettyä tavallaan vaatetta iskostetaan pakolla päähän, mutta kyllä se varmasti voisi olla tilaa, mutta kuten tässäkin sanottiin, niin ihmisten vapaa-aika on hirveän järkyttävän kilpailut ja miljoonaa tavallaan muutakin asiaa on ammattiyhdistysliikkeen koetalla hoidettavaksi, niin tavallaan se järjestäminen itsessään varmasti olisi haasteellista, että olisiko se semmoinen, että ammattiliitto valtakunnallisesti koittaa jotain järjestöä ja sinne tulee sitten pari kertaa tapaa ja pari kymmentä sinne osallistuu, vai pitäisikö se olla, että kaikki yhdistykset semmoista järjestää ja sinänsä hyvä ajatus, mutta on vaikea nähdä, kuinka se sitten käytännössä saisi toimia. Timo Jalkanen, niin minua kiinnosti toi, mitä Antti sanoi, että jos AY-liike syntyisi uudestaan, niin sitä ei tekisi se porukka, kuka siellä on nyt pääosittaa. Ja sille minusta tulee siitä, että nuoret aikuiset ei ole tavallaan nähnyt hyvinvointivaltio. Se on tämä hyvinvointivaltion
loppu, mitä on päässyt näkemään. Ja nyt sellainen kehittynyt teollisuusmaa kuin Yhdysvallat on taas pitkään elänyt ilman hyvinvointivaltiota. Niin nyt me on nähnyt sellaisia uutisia sieltä, että semmoiset nuorten aikuisten ryhmät, kun esimerkiksi yliopistot, niin kuin alemmat yliopiston opettajat, niin ne on ruvennut järjestäytymään ammatillisesti. Ja siellä oli jossakin yhteisössä oli äänestys, millä näin, että 20 vastaan 10 järjestäytymistä, mitä ei koskaan ei ollut. Sitten on nämä nuorten aikuisten niin kuin halpatyöt, pätkätyöt, nämä kaikki tämmöiset pikaruokat, Walmartit ja kaikki, niin siellä alkaa nousta järjestäytymistä. Se ei ole myöskään koskaan ollut. Niin tulee vaan mieleen, että miten paljon tutkaillaan sitä, että miten ne on ruvennut siellä ajattelemaan. Ja yksi sellainen nimi on kuin Richard Wolff professor, joka kellä on paljon tultu videoita, joka tämmöisestä, niin kuin, hän on marksilainen taloustieteilijä ja Yhdysvaltain keskeinen. Tosi mielenkiintoista. Sitten vähän toinen asia on tämä, että yleismatko ei ehkä ole se keino, mutta miten on tämmöiset, kuinka paljon tutkitaan sitä, mikä on tämän päivän työnantajapuolen heikot kohdat. Kaikista heikommat kohdat, mihin voidaan kohdistaa niin kuin täsmätoimia. Että ei semmoista, että kyllä koko hoitoon. Jos saa kommentoida, niin oikeastaan sä itse tässä sun kommentissa, mä en tiedä oliko siinä ensimmäisessä osassa sinänsä kysymystä, mutta näinhän se on. Ja Yhdysvalloissahan on nyt nähtävissä selvästi, että siellä AY-toiminta on niin kuin uudelleen viriämässä ja aktivoitumassa. Ja se johtuu siitä, että kun menee tarpeeksi huonosti ja ihminen kokee, että hänen asemansa on niin kuin, sanotaan niin kuin sitaateissa, riittävän tai tarpeeksi heikko, niin silloin haetaan sitä kollektiivista yhteisvoimaa. Ja tämä vanha totuus, että yksin voit pyytää, yhdessä voit vaatia, silloin niin kuin toteutuu. Eli mä niin kuin näen sillä tavalla, meillä Suomessa tämä on vähän tylsästi sanottu, mutta mä olen itse tullut siihen johtopäätökseen, että meillä menee kuitenkin vielä aika hyvin. Sitten kun meille ei mene hyvin, niin me herätään. On ainoastaan jotkut henkilöt, jotka nyt niin kuin näkee, että tässä ei mennään niin kuin huonompaan suuntaan. Ja mun mielestä sanoit hienosti sen, että tässä on paljon ihmisiä, jotka ovat nähneet tämän hyvinvointivaltion kehityksen ja saanut nauttia sen hedelmistä. Mutta kun se on nyt menossa alaspäin, niin herätään ehkä siihen. Tästä yleislakosta, se oli tuossa aikaisemmin myöskin Petran kommentissa, mun on pakko sanoa siihen, että miksi mä olin niin negatiivinen. Niin se, että pitäisi olla riittävän iso syy, joka on helposti ymmärrettävissä, jotta sen puolesta voidaan niin kuin pistää persaukset penkkiin. Ja mä voin niin kuin sanoa, että kun me puhuttiin esimerkiksi näistä, kun mä aikaisemmin sanoin näistä systeemitason muutoksista, ei ihmistä puhuttele esimerkiksi työtaisteluoikeuden rajaus ja esimerkiksi henkilökohtaiset seuraamusmaksut. Se on liian vaikea asia niin kuin ymmärtää. Valitettavasti se on niin kuin näin. Tai sitten se, että paikallisen sopimisen laajentaminen järjestäytymättömään kenttään, niin menee nyt tuohon Myyrmanin käytävään ja kysyy, että onko tämä paha juttu. No, nyt varmaan tiedä. Siis tämä on ihan tosi asia. Mutta sitten esimerkiksi semmoinen niin kuin riittävän selvä, että tulisikin esitys jostakin, siis tämä on vain kuvainnollinen esitys. Siirrymme takaisin 6 päivän työviikkoon. Niin kyllä mä luulen, että se kiinnostaisi ihmisiä, että ei, hemmetti viekö. Eli että se pitää olla niin, kuin niin selkeä jotenkin. Mä ajattelen sillä tavalla, että meidän viesti siinä viime talvena, jotta se on saavuttanut ihmiset, niin se oli liian vaikeasti ymmärrettävä. Että esimerkiksi ne ihmiset, joilla menee kohtuullisen hyvin, meillä on kuitenkin yhteiskunnassa niitä, joita ei heikkauta pätkääkään nyt nämä ilmoitukset lomautuksista tai irtisanomista, niin ei niitä kiinnosta joku paikallisen sopimisen laajentaminen järjestäytymättömään kenttään. Tämän viestin sanottaminen on äärimmäisen vaikeaa. Oli pitkä vastaus. No joo, olen Martti Härkönen, ja olen Ranskassa metallissa ollut aikanaan töissä. Ja sen onnesen kohtalokaveri tulee paneelissa
joutunut maitopulloon ja leiväkannikan kalahti kouluun. Ja koulussa kerättiin osa ruokatavaroista, eli mettässä käytiin hakemassa puolukat ja mustikat ja tällaiset. Mutta en sitä, tämä on nyt laaja ollut, tämä on hyvä ollut siinä, että saa ottaa kiinni mistä on sitä hyvässä. Mä otan työaikaa kysymykseen. Täältä puhuttiin jo 80-luvulla tämä 6 tunnin työajasta hyvin vakavasti. Ja tässä meni sitten muutama vuosi, meni 10 meni, ja mä juhuin sitten, että niin, Kemian liiton porukoiden kanssa tekemisiin. Ja saattoi olemaan sellainen pelkäämätön työnantaja tuumassa, että meillä alkaa 6 tunnin työaika. Meni 3 vuotta, me tavattiin. Sanoi, että hän ei ole koskaan kuullut aikaisemmin näin hyvää tulosta heidän yrityksessään. Jää turhaa rasite työnteossa pois. Ja itse omalla työpaikalla yritin kanssa tätä hommaa ja mulla oli paperit työsulun valtuuttuna olin, mulla oli paperia sitten näyttää, että mitä on tämä 6 tunnin ja 8 tunnin ero. Ja valitettavasti oma pääluottamusmieheni sanoi, että ei. Työnantaja on valmis jo kokeilemaan asiaa. No ei se mitä, kyllähän nämä porukat sitten, että osastolla reagoi tähän kieltoon. Ja pääluottamusmies vaihtoi kyllä paikkaattamiseen. Enää ei jäänyt yritykseen sisään. Mutta samaa kysymystä ei lähty enää kuitenkaan käsittelemään. Koska 6 tunnin työaika ihmisen niin kun, tämmöisen keimallisen toiminnan mukaan, se on parempi kuin 8 tuntia. Joku sanoi tuota, että minkä takia pois luopua. Mä voidaan ottaa 4 työryhmän päivittäneen toiminta 3 sijasta, jos se pitää työntekijät ja työnantajan tyytyväisin. Kiitos. Ja seuraava kysymys, kommentti. Aaro Laiho, ja mä nyt röyhkeästi yhdistän tähän 2 kysymystä tähän puheenvuoroon. Eli ensinnäkin tästä puoluepoliittisesta sitoutumisesta tai pienemminkin sitoutumattomuudesta. Se on ainakin 10 vuotta ollut semmoinen, mistä on paljon puhuttu monen viitoitetta, että pitäisikö olla vai eikö pitäisi olla. Niin miksi ei pitäisi olla puoluepoliittisesti sitoutunut, koska kuitenkin, jos katsoo puolueiden ohjelmia niin työntekijöiden näkökulmasta, niin kyllähän siellä on selkeitä eroja, että miten se niiden politiikka vaikuttaa esimerkiksi työehtoihin tai palkkoihin tai muuhun. Ja sitten toinen kysymys on, että miten näette nykyisen ammattiyhdistysliikkeen suhteen osuuskuntaliikkeeseen, koska sehän oli aiemmin aika iso voimavara ja niin paljon yhteistyössä ammattiyhdistysliikkeen kanssa. Ja nyt se on vähän ehkä ollut silleen jokseenkin kuihtumaan ja toisaalta ehkä silleen julkisesta keskustelusta hävinnyt, niin pitäisikö osuuskuntaliike ja varsinkin työosuuskunnat palauttaa AY-liikkeen agendalle? Kiitos. Mä voin vastata tähän jälkimmäiseen kysymykseen, että me emme ole keskustelleet asiasta, jotenka mulle ei ole siihen niin kuin, ei henkilökohtaista mielipidettä eikä STTK-mielipidettä, tämä on rehellinen vastaus. Puoluepoliittinen sitoutumattomuus, niin se on STTK:ssa meillä niin kuin päätetty asia. Ja tämä on oikeastaan, mistä se johtuu, niin mä niin kuin avaan sitä sen verran, että kun me tehtiin edellisen kerran selvitys STTK:n jäsenistön äänestyskäyttäytymisestä vaaleissa, niin 4 suuren puolueen, käytän tämmöistä termiä, siihen sisältyy sitten demarit, persut, kokoomus ja kepu, niin se oli jokseenkin yhtä suurta. Niin silloin kaikki ymmärtää, että kun on semmoinen keskusjärjestö, jossa on, niin se on hyvin vaikea sanoa, että me ollaan puoluepoliittisesti oltaisiin johonkin sitoutuneita. Ja tämä tulee siitä.
Ja sitten tämä sitoutumattomuus myöskin tarkoittaa sitä, että me tehdään yhteistyötä, käydään vuoropuhelua kaikkien puolueiden kanssa, myöskin pienempien puolueiden. Mutta tämä johtuu siitä, että tämä on meillä ihan päätös, se ei ole Palolan henkilökohtainen mielipide. Mäkin voin vielä tähän sanoa, mutta ylipäätänsä onko puoluepolitiikkakin, niin yleensä pelkästään ajatuksena jo keskiverto ihmistä jokseenkin pelottaa ja kummastuttaa, ja semmoista varmasti ei haluta niin kuin ammattiyhdistysliikkeeseen liittyä. Toisaalta se herättää hyvin paljon tunteita sitten taas puoluepolitiikkaa, ja sitten ollaan, kun ei ole mitään semmoista yhtä yksittäistä, kun jäsenistä juurikin on niin jakautunut, niin sitten on semmoisia, mikä vähän niin kuin ei suoraan meitä koske, mutta sitten ollaan ihan eri mieltä jostakin asioista, niin kyllä se niin kuin selkeästi olisi nähtävissä, että kyllä se huomattavasti kyllä tarkoittaisi meidän laajaa jäsenpohjaa, jos niin kuin oltaisiin selkeästi puolueellisesti on sitoutuneita. Nyt Tapio Sihrille. Tuosta työajasta, mikä täällä on jonkun verran tullut esiin keskustelussa, niin on sellainen asia, joka nyt on selvästi niin kuin meneillään. Monissa maissa niin sitten keskustellaan ja aika monissa maissa on jo niin kuin toteutettu, kun siirrytty lyhyempään työaikaan ansioita alentamaan. Esimerkiksi Islannissa aika laajasti ja myös täällä Euroopassa, Saksassa ja Ranskassa. Ja yksi sellainen mielenkiintoinen juttu tuli vastaan tuolta internetmaailmasta, niin yhdysvaltalainen senaattori Bernie Sanders viime keväänä senaatissa on tehnyt lakialoitteen siirtymisestä nelipäiväiseen työviikkoon 32 tunnin työaikaan ansioita alentamatta. Ja se, että tuolla Amerikassa, joka on tämän taantumuksen ja työnantajien tämmöinen kotimaa, ja jossa niin kuin työntekijöiden ei ole ollenkaan huomioon, että sielläkin otetaan esiin tämmöinen asia ihan virallisesti senaatin lakiesityksenä, niin on merkki siitä, että tämmöistä liikkuu ajassa, ja siihen pitäisi tarttua. Toinen asia, mistä mä vähän haluaisin kommentoida, on toi, mitä Keto-Harju Heikki tuossa sanoi, että nyt kun on tehty jo paljon huononnuksia ja näyttää siltä, että nämä hallituksen listalla olevat huononnukset, lisähuononnukset menee läpi, niin vähän oli semmoista tuntumaa, että ei sille sitten mitään voi ja semmoista hallitusta ei tule, joka niitä rupesi perumaan, niin on nyt samaa mieltä kuin toi Heikki, että ei se sillä tavalla välttämättä menekään, vaan tarvitaan sitten tämmöistä niin kuin laajempaa liikettä ja isoja mullistuksia. Ja vaikka Antti tuolla aikaisemmin sanoi, että tähän sankarilliseen menneisyyteen ei kannata muistella, niin 8 tunnin työaikaahan siirryttiin aikoinaan yli 100 vuotta sitten sillä tavalla, että 1917 kesällä, kun eduskunnassa oli silloin vasemmistoenemmistö, niin säädettiin laki 8 tunnin työajasta. Mutta Pietarissa istuva väliaikainen hallitus hajotti eduskunnan, eikä nämä lait tullut voimaan. Ja lokakuussa oli sitten uudet vaalit, mutta marraskuussa porvarienemmistö kuitenkin sitten hyväksyi uudestaan tämän 8 tunnin työaikalain. Sitä ennen oli Suomen työväki ollut pari viikkoa lakossa. Eli niin kun, jos ei mene hyvällä, niin sitten pakolla. Ja mun mielestä se niin kun, vasemmistopuolueet, erilaiset kansalaisliikkeet, ammattiyhdistysliikekin, niin yhdessä kun määrätietoisesti ja vähän pidemmällä aikavälillä näin tähän suuntaudutaan, niin tämmöisten aika isonkin keikauksen aikaan saaminen ja parempaan suuntaan lähteminen on mahdollista. Tähän vastauksia voitte esittää ja sitten pyytäisin vielä nostamaan kättä ylös, jos on kommenttia kysyttävää. No, ole hyvä. No tähän Tapio vastaan näin, että sanoit, että Suomessa oli silloin vasemmistoenemmistöinen eduskunta ja sitten
tapahtui, hajotettiin ja tuli tämä. Mä en niin kuin näe nyt näköpiirissä, että meillä olisi tulossa semmoista. Että jos nyt joku muu näkee, niin se on henkilökohtainen näkemys, että mun näköpiirissä ei ole semmoista tilannetta. Että mä näen kuitenkin tämän suomalaisen poliittisen kartan semmoisena. Sitten siihen, että me lähdettäisiin peruuttamaan näistä laeista. Ja nyt mä puhun näistä systeemitason laista, kolmesta näistä. Niin jos demarit sanoo, että ne ei ole esimerkiksi vientimallista valmis peruuttamaan, niin onhan se nyt aika paljon sanottu, että jos ne nyt olisi todennut seuraavassa hallituksessa, ne ei aja tämmöistä. Nehän tekee peliä sillä, että tietysti että miettii jo seuraavaa hallituskautta. Se on selvää, että siellä jotain muita lainsäädäntöä varmasti pystytään tekemään. Esimerkiksi työttömyysturvassa voidaan porrastaminen poistaa. Se on hyvin yksinkertainen lainsäädäntöhanke tehdä. Sen sijaan sitten esimerkiksi määräaikaisuuksiin voidaan niin kuin muuttaa. Jotain näitä rajoja voidaan muuttaa helposti. Mutta näihin systeemitasoon, niin mä en niin kuin vaan henkilökohtaisesti usko. Sitten mitä tulee tähän työajan lyhentämiseen ja tähän, niin Ruotsissa on muun muassa myöskin sosiaalidemokraattisella puolueella tämmöinen työryhmä, jota vetää entinen ministeri Annika Strandhäll, niin on tehnyt aloitteen, että Ruotsissa siirryttäisiin myöskin nelipäiväiseen työviikkoon. Ja se on tavoitteena, että se olisi vuonna 2035, mutta se ei ole vielä puolue, ei ole sitä hyväksynyt. Ja siellä käydään nyt debattia. Ylipäänsä työn tekemisen joustoista käydään nyt paljon debattia, että onko se niillä, joilla on mahdollista, niin tämä etätyö, hybridityö vai läsnätyö, mikä niiden tämä tulee olemaan, niin tästä käydään tosi laajaa keskustelua. Työaika on yksi sellainen, josta käydään, mutta itse henkilökohtaisesti mä uskon tähän vanhaan talousteoriaan, että tuottavuuden pitää kyllä sitten niinku parantua, jotta se koituu jollakin tavalla työntekijän niinku etujen parantumiseen. Niin, meidän sote-ala ja varhaiskasvatusala on vähän eri näkökulmasta juuri näihin on ottanut kantaa sen takia, että se ei vaan sovellu ehkä sellaisenaan meille sinne sote- ja varhaiskasvatusalalla, niin ehkä enemmän on tuon Antin linjan takana tuossa, mitä Antti äsken kertoi. Tosikin varmaan oli pointtina, että silloinkin tavallaan yleislakko sai sen aikaan, että lopulta taivuttiin, mutta ja kyllä varmasti semmoinen voisi ollakin tilanne, mikäli meidän kaikkien liittojen jäsenistö on aivan kerran kaikki sen kiehuisi, että nyt on kaikki vaatii, että yleislakko nyt, mutta tavallaan silloin kun jokseenkin siinä määrin on vielä jäänyt hähmäiseksi nämä ja eikä ole semmoista tavallaan kaiken kattavaa yleistä mielipidettä, että tämä on aivan kauheita ja aivan kaikki haluaa mennä siihen yleislakkoon, niin ei se yleislakko silloin toimi. No, minäpä taas täällä esittelen lisää kysymyksiä tässä ensimmäisen ja edeltävän puhujan hengessä, koska mun mielestä oli loistavia puheenvuoroja, niin tässä tavallaan AY-liikkeen myös roolista ulkoparlamentaarisena toimijana, että eihän sitä tarvitse välttämättä odottaa, että mitä jotkut hallitukset tekee sitten reaktiivisesti vastata siihen, vaan niin miksei AY-liike ja liitot ota enemmän tavallaan aloitteentekijän roolia myös sekä esityksillä, mutta ihan käytännön toimilla. Eli mitä tulee esimerkiksi vaikka erinäisten omien vaihtoehtojen, vaikkapa tai omien työpaikkojen luomiselle tai muulle vastaavalle, tai nyt oli vain lennosta heitetty esimerkki, mutta ihan mille tahansa muulle tuommoiselle konkreettiselle toiminnalle tai aktivoimiselle, niin tavallaan minkä takia sitä ulkoparlamentaarista elementtiä, mistä AY-liike on kuitenkin alun perin myös syntynyt, niin ei niin kuin hyödynnetä enemmän nykypäivänä. No mehän pyritään olemaan se ulkoparlamentaarinen voima, eli me pyritään tuomaan näitä meidän vaihtoehtoisia ratkaisuja ja esityksiä, mutta esimerkiksi jos nyt puhutaan tähän tämänhetkiseen tilanteeseen, niin mikään aloitehan ei tule, me ei mene tällä hetkellä niin kuin eteenpäin. Tämä on se meidän haaste. Mä en oikein osaa että arvioida, että voit sä yksilöidä vähän sitä ulkoparlamentaarista toimintaa. Se, että AY-liike loisi niin kuin työpaikkoja, niin siihen mä en myöskään usko, koska mulla on sellainen näkemys, että tällä hetkellä taloudellisesta tilanteesta johtuen niin AY:ssä enemmänkin vähennetään niitä työpaikkoja kuin lisätään. Tämä on vaan fakta. Sen verran sanon, että meillähän on esimerkiksi omia liittojemme asiantuntijoita näissä kuulemistilaisuuksissa ja jätetään lausuntoja, jos toista toisen perää, mutta silti se aito niin kuuleminen ja huomioon ottaminen ei todellakaan ole, että
Mun mielestä esimerkiksi tämä aikuiskoulutustuki, mistä Antti hyvin on sanonut, että se on joku aivopieru ollut hallitukselta ja nyt siihen haetaan uutta mallia, niin sekin on jo aivopieru. Eli ei nähdä niin kuin sitä tulevaisuutta pitkäjänteisyyttä näissä, mutta meillä on joka työryhmässä, mäkin olen niitä lausuntoja tässä 2 kuukauden aikana ehtinyt aika monta lukemaan ja miettimään, että onko näillä vaikutusta enää ollenkaan vai onko se vaan sitä, että meidän syötetään ja vaikutus on nolla. Ja kyllä. Ja tietysti vaikka tämmöinen taustavaikuttaminen, niin eihän se tavallaan julkisuuteen näy, mutta kyllä mäkin olen tässä hiljattain saanut ihan mainiona luennon meillä JHL:ssä, minkälaista meidän taustavaikuttaminen poliitikkoihin on, niin kyllä siellä tavallaan sitä ihan ammattimaisesti ja huolella tehdäänkin. Ja ihan tuloksiakin on saatu. Ja tietysti sitten tämmöinen julkisesti näkyvä vaikuttaminen, niin kyllähän ne varmasti, jos vaikka liittojen sivuille menee, niin sieltä löytyy ties minkälaista mielipidettä ja ties tämmöistä, mutta eihän se tietysti koko kansan tietoisuuteen siitä leviää, että kyllä tämä niin kuin yleinen media, että se vaatii aika paljon, että sitten saa meidän avauksia esiin. Joo, tuosta yhteiskunnassa vaikuttamassa ja mitä yksilö pystyy tekemään. Ammattiliikkeessä ei sitä paljonkaan arvosteta. Yksilön, tai joku sanotaan tämmöinen kylähullu idea, saattaa poikia 30 000 ihmistä liikkeelle. Tämä on tapaa. Tämä on vähän vanhemmalle porukalle, että kun Vietnami hyökkäsi Kiinaan. Yhtäkkiä me oltiin 30 000 ihmistä siellä Kiinan suurlähetyksessä näyttämässä. Tällaista pointtia tarvii ammattiliike nykyistä hallitusta vastaan. Eli lumipalloteorian kautta pystytään vaikuttamaan isommin. Vaikka me nyt ollaan äänestetty hallitus istumaan, mutta niitä päätöksiä pystytään pyöritämään, jos löydetään tämä lumipalloteoria päälle. No mä vastaan, että onko sulla jäänyt kokonaan ohi se viime talvi, että varmaan oltiin 4 kertaa sitä tekemässä ja oltiin torilla ja oltiin osoittamassa mieltä. Käytettiin miljoonia työtaisteluihin, jotka oli äärimmäisen niin kuin taloudellisesti raskaita niin kuin liitoille. Ja se ei vaan niin kuin tähän hallitukseen, se on ihan kuin olisi vettä valannut hanhen selästä, että se ei niin kuin riittänyt ja nyt varmaan sitten liitot arvioi, että mikä on sitten niin kuin se seuraava vaihe, että missä mennään eteenpäin. Täytyy muistaa, että nämä on aina tavallaan, että me saadaan ihmisiä torille. Sekään ei ole ihan helppo juttu. Mä voin sen sanoa, että esimerkiksi viime talvena, kun me oltiin, että me saatiin Senaatin torille 20 000 ihmistä, niin se ei ollut ihan easy juttu. Jopa niin kuin minä voin sanoa, että oli pelko persessä, että sinne ei tullut riittävästi porukkaa. Eli tämä on niin kuin tavallaan, tämä kertoo vaan jotenkin tästä ajasta mun mielestä, että me ei saada samalla tavalla. Yritys oli kova ja käytettiin paukkuja, mutta en mäkään ollut tyytyväinen tulokseen. Mä oon ihan samaa mieltä. Odotin 50 000, saatiin vajaa 20 000. Kiitoksia. Siirryttäisikö me sitten tämmöisiin ikään kuin loppupuheenvuoroihin, eli nyt voi panelistit esittää vielä yhteenvetona tai lopputerveisinä jotakin sellaista, mitä haluaa vielä tässä loppuun sanoa. Ainakin itse kommentoin, että on ollut kyllä todella monipuolista keskustelua. Kiitokset kaikille panelisteille tässä kohtaa jo ja kommentoijille, kysyjille, osallistujille. Ja se, mikä niin kuin itselleni on ollut tietenkin jo pitkän ajatuksena, mutta vahvistunut tässä keskustelun aikana on se, että kyllä esimerkiksi sinne paikalliselle ammattiyhdistystasolle niin mielellään lisää keskustelua asioista. Ja oma kokemukseni on ollut vähän se, että yhdistyksissä ja osastoissa niin vähän turhan usein se toiminta jää siihen, että mietitään esimerkiksi jäsentapahtumia, mitkä on itsessään kyllä tärkeitä, mutta se ehkä jää siihen ja sitten tämmöinen yleisempi niin kuin ylipäätään viestintä siitä, että mitä on meneillään kunkin vaikka työpaikalla, työtilanteessa ja yhteiskunnallisesti, minkälaisia muutoksia
tapahtuu, jotka vaikuttaa meihin ja yhteiskuntaan, niin, niin se on jäänyt vähän vähemmälle, että se on ikään kuin haluttu ulkoistaa ikään kuin sen liittotasolle, että liittotaso hoitaa nämä asiat, mutta ei se, ne liito- ja keskusjärjestöjen toimistot on ihan kaikkeen kykene, että kyllä resurssit on rajallisia, joten täytyy ottaa sieltä ihan sieltä niin kuin ruohonjuuritasolta niin sitä potentiaalia paremmin nousuun. Eli tämä on ikään kuin mun tämmöinen terveinen tässä kohtaa, ja jos siirrytään loppupuheenvuoroihin, niin aloittaako vaikka Eemeli siinä. No, kiitoksia. No, kiitoksia, että on nyt tänne päässyt puhumaan, ja tänäkin kanssa on aivan täysin samaa mieltä varmasti tämmöistä energisyyttä ja pöhinää varmasti kaivattaisiin enemmän yhdistyksiin, että siellä tehtäisiin kaikkea ja oltaisiin vähän kaikista innoissamme. Ei mulla tämä nyt mitään sen hienompaa loppupuheenvuoroa ole, mutta kyllä voidaan luvata, että ammattiyhdistysliikkeessä jatketaan taukoa mattaan työväestön edun ajamista. Ja varsinkin me nuoret tehdään kaikkemme, että saadaan liitossa äänemme kuuluu ja lisää nuoria liittoon. Kiitos. Joo, kiitos. Tietenkin itsellä tämä sote- ja varhaiskasvatusala on se sektori ja se haastaa sen, että me aina ollaan sen eettisyyden näkökulmasta hoitajat. Ja yleislakko ei ehkä ole se meidän ensisijainen tavoite, vaan me halutaan tehdä sitä asiakas- ja potilasturvallisuutta. Työtä lähellä sitä asiakasta niin on tärkeää. Kiitos tässä uutena puheenjohtajana pääsin. Tämä oli ensimmäinen virallinen paneeli, niin oli ihan kiva tässä kuulla ajatuksia nuoren sukupolven suustakin ja sai itsellekin kättä pidempään nämä kommenttipuheenvuorotkin, mitä tässä tuli, niin erittäin hyviä oli siitä näkökulmasta. Ja kyllä tässä töitä saa riittää uudella puheenjohtajalla, mutta olen jo valmis siihen taistoon, mitä olen tehnyt jo toistakymmentä vuotta. Mutta se, mitä niin kuin tässä huokuu, niin mitä toivoisin, että me tehtäisiin yhdessä, eikä asetella vastakkain toinen toisiamme, koska tämä on kaikkien yhteinen asia. Joo, tämä ei ole poliittinen kannanotto, mutta kolme pointtia. Eli ihan ensimmäinen se, mistä mä kannoin huoli tuosta aikaisemmin, että mä olen huolissani tästä suuntauksesta, joka meillä tällä hetkellä on menossa yhteiskunnassa, joka jakaa meitä voimakkaasti niihin, joilla menee hyvin, jotka ovat vahvoja, ja toisaalta niihin, joilla ei mene niin hyvin ja ovat heikkoja. Tämä on mun mielestä asia, joka äärimmilleen vietynä johtaa siihen, että vastakkainasettelu lisääntyy, polarisaatio lisääntyy ja sillä saattaa olla niin kuin arvaamattomia seurauksia. Ja ehkä se lisää myöskin sitten semmoista ulkoparlamentaarista aktivismia, joka näkyy meillä kaduilla. Me emme ole tottuneet uusimaan autokalustoa ja näyteikkunoita pesäpallomailojen avulla, mutta tämä ei ole mahdotonta Suomessa. Toinen on se, että meille väitetään, että politiikassa ja talouspolitiikassa on vain yksi vaihtoehto, ja se on se, mitä nyt tehdään. Aina on olemassa vaihtoehto. Aina on olemassa vaihtoehto ääri, joko tämä, mikä nyt, ja se, mitä esimerkiksi me olemme esittäneet palkansaajapuolella, tai jotain siellä välillä. Aina on vaihtoehto. Sitten kolmas, mikä Eemeli sanoi mun mielessä, meidän täytyy muistaa, että nuorissa on meidän tulevaisuus. Nuoret ovat niitä, tämän päivän nuoret ovat niitä, jotka huomenna pitävät huolen meidän hyvinvoinnista. Ja mä toivon, että me saataisiin nuoria enemmän myöskin ammattiyhdistysliikkeen toimintaan mukaan, koska ilman heitä ei tämä toiminta kutistuu. Ja sitten järjestävälle porukalle mä kiitän oikein paljon, että oli mahdollisuus tulla keskustelemaan ja upeata, että tämmöisenä sunnuntaipäivänä myöskin teitä oli näin paljon paikalla. Kiitos. Suuri kiitos minunkin puolestani Eemeli Issikoff, Päivi Inberg ja Antti Palola. Ja kiitokset osallistuneille. Ja festivaali jatkuu sitten. Katsokaa käsiohjelmasta, mitä on seuraavaksi luvassa. Hyvää sunnuntaita.